Hei ja tervetuloa jälleen kerran Takapölkky-podcastin pariin tähän hieman vanhemmille videopeleille omistettuun puheohjelmaan, jonka tämänkertainen jakso on järjestysnumeroltansa 168. Julkaisupäivämäärä tälle on 10. lokakuuta 2023. Tänään meillä pääaiheena olisi Tosen kehittämä tasohyppelypeli Densetsu no Staffy ilman R-kirjainta vuodelta 2002. Siitä ja vähän muustakin juttelemassa ovat Juha, onko Puff Puff hieronta kehitetty Pafftopissa, kysymysmerkki Lehtinen, sekä Eetu, tyttö sinä olet meritähti, Kapanen. Heipä hei, tähän en ollut valmis. Tyttö sinä olet meritähti vitsi on kyllä jonkun toisen keksimään, mutta se sopii tähän aika hyvin, vaikka Tose ja Nintendo ja kaikki muut ei ole itsekään ihan varma, että mikä olen tuossa Staffy on. Se on tähti ja se on myös meritähti, jotain siltä väliltä. Jep. No, kaikenmoisia meren eläviä otuksia maailmasta kyllä löytyy ja joskus niitä on jopa lähietäisyydeltä päässyt seuraamaan. Onko Eetun taloudessa koskaan ollut akvaariot? On itse asiassa. Ala-asteikäinen ollut, niin meillä oli akvaario. Se oli ehkä vuoden 2. Sitten se vaan, siitä hävisi vähän niin se alkuinnostus, niin loppujen lopuksi sitten tämä isä oli ainut, kuka sitä niin kuin putsaili ja huolti ja tälleen. Ja hän sitten totesi, että hän ei jaksa sitä hoitaa, niin siitä luovutaan ja silleen. Mutta oli se hetken aikaa, mitä se oli, niin se oli ihan kiva. Oliks? Erilainen määrä kaloja oli ja kaikkea. Montaks litraa oli ja mitä kaikki kaloja löytyy. Ei minullakaan muista yhtään, mitä meillä oli, kun meillä oli myös. Joo, en kyllä litrasmäärässä sanoa. Ei se kauhean iso ollut, mutta olisi. Paras kala oli semmoinen saatana, joku monni se oli. Ongelma oli siinä, että kun se oli aina jossain piilossa, se ei paljon näkyville tullut. Se oli hauskan näköinen. Vielä parempi oli se, kun otti kaloja silloin, kun niitä oli vielä jossain tämmöisiä, no mä en tiedä mitenkään nyt eläinliikkeessä vielä, kun vaikka varjokaloja niistä, kuinka monesta paikkaa heti löytyy mukaan, mutta lähinnä se, että kun kalavalinnat teki sen mukaan, että mikä olisi nyt kivan näköisiä ottaa ja pistää ne kaikki samaa tankkiin ja viikon päästä katsoa, että eikö ne ollut enemmän jossain kohtaa ja sitten katselee samaan aikaan sitä sisustaa, kun siellä joku isompi kala vetää pienen suuhun, että jaha, se olikin varmaan syypää sille, että monimuotoisuus väheni aika nopeasti tässä näin, mutta tekemällä oppii. Joo, sehän siinä just on, että jos oikeasti akvaarioita pitäisi kannattaa oikeasti perehtyä, että mitä kaloja sinne kannattaa ottaa, kun ne tietysti lajit on vähän semmoisia, että ne ei ihan hirmu pitkään sillä viihdy keskenään. Silläpä monnit oli hyviä, että ne vaan mötkötti siellä pohjassa ja ne ei välittänyt muusta menosta mitään. Niin lehtikaloja meillä oli kanssa muutama. Ja muistan, jossain ehkä kuulin, että ne on esimerkiksi semmoisia kaloja, että ne ilmeisesti osaa olla tiettyjä kaloja kohtaan varsin aggressiivisia. Joo, ja vielä pistää pientä sankoa kiertää ympyrää, niin varmastikin tekemisen puutetta sieltä sen verran löytyy niiltäkin. Joo, meillä oli pieni akvaario siinä vuosituhannen vaihteen tietämillä se taisi. Mä en muista, olikohan Ilta-Sanomissa vai missä just muutenkin muistelin, että sekin oli koko akvaariovillitys vähän semmoinen muoti-ilmiö oikeastaan, ja just muistelin, että vuosituhannen vaihteessa kyllä akvaarioita hirveästi myytiin, ja meilläkin se siitä kohtaa aloitettiin, mutta sitä jatkui sitten kumminkin jonkin verran eteenpäin, ja sitten jossain kohtaa oli semmoinen 5,5 litrainenkin semmoinen 1,5 metriä pitkä isompikin tankki kyllä olemassa, mutta kyllä se sitten oli. En puhu niin kuin minä olisin sen, että ei ihan hirveästi mitään tehnyt, mutta että ylläpitoa vaativa harrastus sekin on, vaikka nyt ajattelee, että se on vaan tuommoinen mötkö tuossa noin, ja jos nyt kerran päivässä muistaa jotain ruokaakin laittaa, niin ihan jees, mutta kyllä sitä vettä täytyy vaihtaa ja putsata ja muuta tämmöistä harrastusta siinä tehdä, että ei se nyt ihan niin ole vaan, että se on siellä ja hoitaa itseänsä, että kyllä se sitten sen verran vaivaa vaate, varsinkin tuommoinen isompi tankki kuin mitä meillä sitten oli siinä kohtaa, niin siinä oli aina sitten se riski, että jos jotain sähkökatkoa tai jotain muuta tuli ja laitteet rupeaa sitten vettä vähän vetämään väärään suuntaan, niin isompi määrä vettä pääsi lattialle sen verran monta kertaa, että rupesi sitten lattialaminaatitkin paukkumaan, kun oli jo niin monta kertaa kastunut välissä. Että 3. kerran, kun sillä tavalla kävi, niin sitten todettiin, että joo, se oli kyllä nyt siinä ja akvaario veksi ja lattiamateriaali uudestaan, niin siihen loppui akvaarioharrastus sitten, mutta yllättävän pitkään se meillä kyllä muistaakseni oli.
No sen rupesin heti miettimään, että sen koko se altaan se olisi mahtunut jopa kummelisketsin suklaamon. No kyllä semmoinen suklaamonnin kokoinen alla se rupesi olemaan, mutta olisi pitänyt sitä koittaa ennen kuin se tuli pois myytyä, mutta jäi kokematta tämäkin autuus nyt sitten. Täytyy jostain torista kysyä, että onko teillä suklaamonnille sopivaa akvaariota jollain myynnissä. Hyvä. Tämmöistä höpinää siihenkin väliin, mutta joo, oletan, että ei tulla hirveästi akvaarioharrastuksen kaipuuta enää, että et rupea itse ylläpitämään. Ei, korkeintaan ehkä hankisi just semmoisen, mikä kaikissa noissa piirretyissä on tämmöinen yksinäinen kultakalamalja. Se voisi riittää. Entäs sitten semmoinen terrario jollakin muulle eläimelle, vähän iguanaa tai käärmettä tai hämähäkkiä pyörimään? No en suoranaisesti löydä niistä hirveätä iloa, ja toisekseen mulla on käärmekammo, niin käärme on semmoinen aika no-go. Että käärmet pysyköön luonnossaan, ja mieluiten ei siellä luonnossa minä olen. Just menin sanoa, että käärmet on ilmeisesti ihan hyviä lemmikkiä loppuviimeen, mutta ehkä mä en sitten painosta enempää. Ei kiitos. Harvoja asioita, mitä minä oikeasti pelkään, mutta se on lapsuudesta asti. Käärmekammo musta on kova. Minä en mene. Jos me on kävelemässä metsässä, ja me näen, että 10 metrin päässä on kyy, jonka me voisin kiertää. Me käyn toiseen suuntaan, syritän sen metsän palaamaan, enkä näin ikinä palaa. Polttaa metsän perästä. Kyllä. Varmuuden vuoksi. Menee vähän sivuraita, työkaveri asuu vanhassa talossa, ja sieltä kuulemma useamman kerran on löytänyt keittiöstään kyyn, koska sieltä se on jostain perustuksista niin päässyt luikertelemaan sisälle. Ja muutaman kerran kuulemma oikeasti aamukahvilla, että täällä on kyy, ja vienyt sen vaan pois. Ja toinen työkaveri kanssa kammoo käärmeitä täysin ja sanoi, että hän ei ole siihen taloon enää toista kertaa olisi mennyt, jos se olisi tuolla tavalla käynyt hänelle. Joo, onneksi sen verran pohjoisessa asumme, että meillä nuo vaaralliset eläinlajit aika vähissä on, mutta kyllä tännekin jotain pientä mahtuu. Ei sillä, että kyy nyt välttämättä aikuista miestä puremasta heti tappaisi, mutta että ikäviä autuksia kumminkin, jos pääsee suuttumaan. Kyllä, ja se on just sitten, kun miekin tiedostan, että jos me kyyhyn tuolla törmään, niin ei se minun tapa, tai hyvin pieneltä edes puree, jos me sitä härnäämään. Mutta se riittää se pelko, se riittää. Minä tiedän, että se on käärme ja minä en pidä. Mene pois. Jep. No, jos akvaariota et ole ylläpitänyt ja kyykärmeitä et ole asunnostasi poistanut, niin mihinkä olet mahdollisesti aikasi sitten käyttänyt? No pelattua on tullut ihan kivasti tässä tosiaan viikollin vappalla, niin aika pitkälti kaikki, mutta pidempiaikaiset projektit sain pois alta. Fire Emblem Engage paukku läpi, samoin se One Piece Odyssey paukku läpi, niistä ei kummassakaan mulla nyt hirveästi mitään lisättävää ole. Ja Legend of Dragoonissa on kakkoslevyn ilmeisesti loppupuolella. Kummituslaivassa olin tuossa ennen kuin viikonloppureissuun lähdin, niin kummituslaivan hoidin pois alta. Kakkoslevy, paras levy. Okei, hyvä tietää. Hieno peli. Mutta jos jotain ihan kokonaan uuttakin pelaillut, niin koska mä menin se One Piece läpi ja ajattelin siitä, että no pitää tältä PlayStation Premiumista plussasta jotain pelattavaa vielä kehitellä. En halunnut vielä hypätä seuraavaan Yakuzaan, niin siellä asui silmään Control Pleikkari 5 tämä Ultimate Edition ja ajattelin, no tää on ilmeisesti ihan kiva peli. Paukuttelin sen läpi aika nopealla tahilla ja pelimekaanisesti se oli ihan ok. Me sanoisin, että se oli 3/5, että se niin oli siis tavallaan yksi toikkosta, sillä loppujen aseessa ei ollut hirveästi variaatioa. Ja suurin niin kuin, hauska työkalu oli tämä, jos telekineen sieltä pystyt sille heittelemään esiin niitä tai granaatteja takaisin, tai sitten kun sai vähän upgradeja, niin pystyi myös heikkoja vihollisiakin pystyi nappaamaan ilman ja niitä viskomaan toisiaan, niin se oli ihan hauskaa. Se rupesi vähän toistaa itteensä, ja sitten kun se koko peli sijoittuu siihen saman rakennuksen sisään, vaikka sille tapahtuukin outoja juttuja ja silleensä, niin maisemat käy tyylisiksi, ja siinä pelissä on aivan järkyttävän huono kartta. Kun kuitenkin sitä karttaa ei pysty pyörittämään mitenkään, pystyt zoomailemaan, siinä ei näy. Siinä se näkyy, että okei, kartalla näkyy, että objektiivi on tuossa, mutta se ei näytä millä tasolla se on. Niin useamman kerran me sille pyöritään, mitä helvettiä, että kun aivan selkeästi objektiivi on tässä, sitten selviää, että kun olisi pitänyt pari huonetta kiertää eteenpäin, niin sieltä menee toiseen kerrokseen ja menee täsmälleen samaan kohtaan niin kuin kartan mielestä, vaikka oli alemmassa kerroksessa. Et siinä ei ole niin yhtä syvyyttä enää siinä kartassa oikein ollenkaan. Eikä myöskään kun tosi monessa pelissä on, että jos se oot menossa sitä objektiivia kohti, niin sulla niin näyttää joku nuoli tai joku silleensä. Ja jotain niin osviittaa, että onko se niin samalla tasolla sunkaan, onko se ylempänä vai alhaalla. Niin tuossa ei ollut mitään semmoista, niin se aiheutti vähän turhautumista. Ja sitten se ylipäätään, jos kartta oli niin huono, niin
enemmän me hyödyin siitä, kun seinillä siellä oli kylttejä, että missä mikäkin osa tuo niin kuin sen tutkimuslaitoksen osasto. Ja niin, niitä seinäkylttejä ja niiden nuolia seuraamalla pärjäsi paremmin kuin karttaa katsomalla. Ja tarinasta minä oikeasti yritin ekat 1,5-2 tuntia oikeasti keskittyä ja kuunnella, mistä tässä on kyse. Sitten me jossain kohtaa mentiin vähän vaan kärryä, että ei minua kiinnosta. Ei olisi vähempää voinut kiinnostaa. Jotain tiedehiipahölöpäinen puhua. Ei minulla ole mitään hyötyä, mikä tämä mystinen HIS-systeemi oli, mikä pisti näitä vihollisia, tai korruptoi näitä tyyppejä, teki niistä pahiksia, ja ylipäätään sitä koko rakennustakin korruptoi. Ja mikä tämä päähenkilön velitilanne nyt oli, että joo, jotain oli tapahtunut, se veli kidnappattiin, ja se velikin kai pelin lopussa oli ja tälleen, mutta me oli ihan pihalla kaikissa siinä lopussa. Ei minua vaan kiinnostanut. Se jotenkin ei onnistunut heti alusta nappaamaan mukaan, vaikka yritin, niin sitten se mielenkiinto vaikutuksessa haahuili. Mutta aina pelin parasta antia oli kuitenkin Martti Suosalon ääninäyttelemä Janitor Ahti. Ahti on huikea mies. Ihanalla ralli-englannilla, kunnon suomi-aksentilla siinä vääntää. Ja etenkin kun hänen puheissaan välillä sitten tulee se yksittäinen perkele väliin. Ja sitten tosi paljon käytti suomalaisia sananlaskuja suoraan käännettyjä englanniksi. Niin nämä varmasti aiheuttanut muun maalaisissa pelaajissa suurta hämmennystä, että miksi tämä ihminen puhuu jostain lusikan nurkkaa heittäisi, mitä tämä tarkoittaa ja niin poispäin. Ja saunan takana on tilaa ja muuta. Niin se oikeasti, Ahti oli huikea hahmo ja teki tuosta pelistä pelaamisen arvoisen. Hyvä, että vähän suomiväriä saatu muun maalaisillekin. Kyllä. Ja sitten itse viikonlopun aikana tuossa just kun oli kavereiden kanssa, niin eräs kaveri sitten tämä kontrollia nimenomaan kehui ja sanoi, että jos on Alan Wake 1 pelannut, niin ilmeisesti kontrollissa on aika paljon siihen viittauksia ja tälleen, sitten sitä saisi enemmän. Niin mulla on vieläkin Alan Wake pelaamatta, se pitäisi vaan jossain kohtaa oikeasti ottaa jaksoaiheeksi, että saisi sen pelattua. Niin pitää katsoa, että jos se, sitten kun sen on läpi, niin sitten lukisi vaikka jostain vähän tuosta jonkun synopsiksen vasta kontrollista, koska mä oon tosiaan täysin pihalla, mitä pelin lopussa tapahtuu. Mä en ymmärtänyt yhtään mitään. Nautin vaan sitä kokemuksesta, ei sun tarvitse ymmärtää mitään. Niin, no totta. Jotta sun arvostelu olisi täydellinen, minkälaiset kontrollit siinä oli. Joo, ihan hyvät. Joo, kyllä mä... No niin, jakson paras vitsi. Juu, ne tuulatti jo näin aikaisin. Joo, kyllä mä itsekin olen sanonut, että olisi pitänyt pelata se jo aikoista, kun sitä ihan rahaa maksoin. En ihan täyttä hintaa, mutta ekoja olla ja pienellä alella tuli se Steamin kautta hommattua, mutta vieläkin kokematta, että olisi varmaan sellainen vaikka nyt välttämättä 10/10 peli ei olisikaan, niin pistäisi vaan graffat täysille ja RTX maustet päälle, niin koittaisi, että miten siitä pystyisi tämmöisenä paukkuna nauttimaan sitten, vaikka ei nyt suhun ihan täysin iskenytkään. Se on aina paha vaan, kun toinen ehtii pelaamaan tämmöisen pelin, mikä on omalla listallakin ollut jo pitkään. Niin no en mä nyt sitä sitten pelaa, Eetu jo puhuu siitä, niin tässä meni jo puolet syystä pelata se ainakin, kun ei pääse enää puhumaan siitä. Aivan näin. No ehkä se ymmärrät tarinan, niin sitten se voit kertoa siitä. Muuten en ole nyt muuta pelaillut, mutta katsoilupuolella mulla on tarvinnut olla aina joku TV-sarja vähän niin kuin puolitaustalla. Eli se on pakko olla komediasarja, että se on just semmoinen, että mun ei pakko täysillä keskittyä. Malcolm in the Middlen katoin ja sitten yritin muutamaa muuta sarjaa. Tämän Rick and Mortin tekijän Roilandin tämän Solar Opposites, sen nimi nyt on, tämä tämmöinen avaruusolento sitcomi. Me katsoin sitä 3 jaksoa ja siinä vaan niin aistit, että okei, siis tää on Rick and Morty tyylillä tehty, että joo, tästä näkee ja tuntuu kaikki niin kuin Rick and Morty, mutta vaan niin kuin huonompana, niin se ei oikein ole lähtenyt. Jätin sen aika nopeasti tosiaan kesken. Mutta sitten osui silmään tämmöinen sarja kuin It's Always Sunny in Philadelphia. Tätä sarjaa on paljon kehuttu ja siitä on paljon meemejä ja Danny DeVito ilmeisesti on siitä saanut aika paljon kiitosta. Niin, eka kausi, siinä vielä Danny DeVito on ollut mukaan, niin ihan ok, 4 tyyppiä pyörittää baaria ja ovat suoraan sanoen ihan hirvittäviä ihmisiä. Ne on ihan kauheita ne ihmiset, on kaikki äärimmäisen itsekkäitä ja muuta, mutta niin. Sitten kakkoskaudella Danny DeVito astuu kuvioihin ja sitten se sarja oikeasti alkaa. Se on ihan huikea hauska sarja. Ja se on sitten koko ajan kyllä kuhutaan aivan järkyttävän kamalia nämä ihmiset. Aivan hirveitä, no sekä toisilleen että muille. Se on, kun aina hyvistä komediasarjoista puhutaan, niin ihmiset aina muistelee 10, 20, 30 vuotta vanhoja sarjoja, eikä mitään modernia, niin tämä on niin se melkein ainut poikkeus, mistä kaikki tuntuu tykkäävät, jotka on sitä katsonut. Se oli vaan hauska, kun mä niin kuvittelisin, että no okei, tämä on varmaan nopea projekti, 16 kautta. Okei, mun ei hetken tarvi toista sarjaa etsiä. Oliko se minkä kautta katsottavissa? Disney Plusassa on kaikki. Ainakin. Varmaan sitten ainoastaan sieltä, kun Disneystä puhumme. Niin, voi olla. Mut joo, ei mulla tähän hätää muuta. Asia hyvä, niin parempi ehkä näinpä, ettei me yli tuntia alkuhypinöihin niin ja
pari viime kertaa mennyt putkeen, että huolestui vähän, kun sä olet pelannut niin kovasti kaikkea. Järjestys, mitä käy asioita läpi, aina mukava myötäelää toisten ihmisten kautta. En ole itse muuta kuin töissä käynyt ja pelejä pelannut välillä ja ehkä nukkunutkin välissä, mutta sisko kävi Japanissa pyörähtämässä tuossa juurikin tuli viikko sitten takaisin. Joo, pari viikkoa oli reissussa ja tietysti hän halusi hirveästi mulle tuliaisia kaikkeen mukaan tuoda, niin ajattelin pari näyttää, koska tämä on hyvä audiovisuaalinen kokemus, kun näkee kaikki, että mitä täällä on käsissä ollut, mutta tietysti halusi tosiaan kaikkea mahdollista tuoda, niin Nobel Super Mario Karkkia mässytään nyt tässä samalla, kun yritän höpöttää mitä kaikkea muuta. Harmi, kun Diashow-ajat on mennyt jo ihmisiltä ohi, ettei ole sieltä lomareissulta semmoista 2,5 tuntista Diashowta, niin kuin tuossa Simpsoneissa aina. Mitäs nämä oli? Velma ja Päti vai ketkä oli aina halus näyttää, niin tämmöistä olisi voinut harrastaa silloin aikana, mutta Japanista asti makeisia, mutta kyllä nämä nyt ihan viinikumilta selvästikin tuntuu nämä kaikki, että en nyt tiedä, pitikö Japanista näitä välttämättä. Noita sakemakuisia kitkatteja olisi varmaan pitänyt pyytää tulemaan, mutta olisiko ne jäänyt tulliin kiinni. Sanoo, että on liian iso alkoholiprosentti niissä, että ei näitä saa tuoda liian kovaa kamaa sieltä selvästikin. Mutta olisihan varmaan tuo Japanin reissu ihan mukava itsekin kerran elämässä kokea, mutta on se varmaan niin kuin ihan matkoilta ja majoitukselta ja tämmöiseltä, niin jonkinmoinen sijoitus kylläkin. Vai lähdetäänkö me kahdestaan joku kerrat näillä, näillä podcast-tuloilla? Kyllä. Patreon paukkumaan. Joo, ei montaa 100 miinuksella ole, kun laitteita ja tilauksia ja kaikkea muuta tästä ylläpitänyt, että plussalle jonain päivänä. Shy Guns oli jostain mulle löytänyt, on komea otus kyllä, niin täytyy laittaa kunnia paikalle se sitten. En tiedä missä pelikaupassa oli käymässä, mutta sitä se just sanoi, että no vanhoja pelejä pelaat, niin pistä nyt jotain listaa, että mitä kannattaa sieltä lähteä etsimään. Sillä just mietin, että no mitenköhän mä nyt oikein kuvaile, että tulee niin kuin oikeita peliä jotain muuta sieltä sitten, että osaa edes jotain järkevää etsiä, että sieltä tuli joku ihan random JRPG, mitä ei niin kuin osaa lukeakaan ollenkaan. Sen tuli sitten jotain Famicom-pelejä, kun Famicom itseltä löytyi, että katsoo jotain Euforiaa tai Mr. Kimmikkiä tai jotain tämmöistä. Kuuleman mukaan Mr. Kimmikki löytyy pelikaupasta kyllä, mutta se oli yli 100 sen sitten jo euroissakin. Niin ymmärrän kyllä, että ei ehkä enää paljon kannata rahaa käyttää, että on näköjään sana kiirinyt Japaninkin asti, että ei kannata Mr. Kimmikkiä myydä noille länsimaalaisille, kun ne ei ole oikein halvalla sitä peliä koskaan saanut. Mutta Rockman 7 löysin. Oho, niin. No niin. 1 ja 6 jo löytyy, niin 7 siihen jatkoksi. 8 sitten vielä jostain. Jotain tuolla muutakin makeisia ja muuta olisi, mutta ehkä mä en niitä nyt mässyttele tässä kaikkia tässä näin. Mutta varmasti mukava reissu ollut siis. Ja aina kun tuli ja saa, niin vielä parempi. Oma pelaaminen, mysteeripeliä jonkin verran työstänyt eteenpäin. Varmaan 10 tuntia ainakin vielä palaa lisää, kun pienissä erissä sitä palastelee ja kaikkea muuta vanhaa, mitä on mainittu. Ja yksi niistä on tietysti Yakuza Zero. Ja nyt sitten pienen tauon jälkeen niin on oikeasti kaikki achievementitkin siitä siis tehty. Hirveästihän mulle ei tekemistä sitä varten kyllä jäänyt enää silloin, kun mä completion prosentin vetin maksimiinsa asti, mutta siellä oli sitten muutama achievementti, mitkä ei siihen suoraan liittynyt suoraan. Yksi oli se, että sai kaikki tappelutyyli ja ominaisuudet unlockattu, ja se oli käytännössä sitä, että grindaa rahaa sen verran, että saat ostettua ne kaikki sitten. Tämä on muuten tosi huono, kun on viinikumisuus ja yrität puhua jotain samalla, niin tämä oli erittäin huono idea. Mä heitin tuon pussin kyllä veiksi, ei pysty enempää syömään. Anteeksi. Mutta tosiaan aikaa lähinnä vaan meni siihen, että olisin nyt voinut jotain Mr. Shakedowneja käydä koittaa haastamassa ja niitä rahaa viedä, mutta kokeisin helpommaksi, kun tuosta sohvalta käsin, niin pystyy toista ruutua katselemaan, niin kattelin TVtä samalla ja sitten kävin vartin välein kirjyllä hakemassa kiinteistöpelistä rahat vaan talteen, niin sai sitten 1 päivän aikana sen tehtyä siinä, samalla muuta harrasti, niin se oli nyt lähinnä vaan, että pelaa sitä peliä enemmän siinä, että saat sen hommattu, että se nyt ei mitään varsinaista taitoa vaatinut,
Mutta sitten se oikea haaste oli tämä Climax Battle-systeemi, mikä avautui vasta sen jälkeen, kun peli on ensimmäisen kerran pelannut, ja tämmöisiä erikoisia haasteita sitten sen kautta laitettu, missä on jotain aikarajaa tai jotain muuta semmoista olemassa erityisehtoa, että niistä sen takia tämmöisiä pieniä pelkkää puhasta taistelua sisältäviä haastejuttuja oli, niin muistatko, että saisit näitä testailua silloin, kun itse tuota peliä pelasit? En, kyllä me muistan, että siinä, eikö se melkein joka chapterin jälkeen tullut, että uusia Climax Battleja on auennut, mutta en meni ikinä mennyt katsomaan niitä. Niin. Mun ainut kosketus niihin on se, että sun striimiä pari kertaa katoin ja vaikutti mielenkiintoiselta osaa. Niin, en tiedäkään, mutta se itsekin nyt muistan, että tuli niitä ilmoituksia, että uusia Climax Battleja oli auennut, että pääsikö niitä sitten pelaamaan jo aikaisemmin, mutta voi olla, että mä vaan itse ehdon laittanut itselleni, että pelaa sitten vasta ne, kun on itse tarinakin vedetty siitä läpi. Mutta kumminkin siinä se 36 kohdalla oli tarkka määrä, mitä oli niitä Climax Battleja olemassa eri ehdoilla, että valtaosa niistä nyt oli semmoista, että meni ekalla tai muutaman yrityksen jälkeen, jos ne omat suosikkikompot sieltä selkärangasta tulee ja muuten osaa edes pikkasen reagoida, dodge-nappulaa käyttää ja muuta tämmöistä, niin kyllä ne menee varsin nopeasti, mutta siellä on pari semmoista vähän haastavampaa tapausta kyllä, joko niissä on sitten niin perkuleen tiukkaa aikarajaa, että siinä sen takia ne menee tosi hankalaksi, tai sitten muuten vaan on helttimäärä semmoinen, että ei pysty hirveästi itse osumaan ottaa, ja joudut sitten boss-russin henkiseen haasteeseen siinä menemään, jossa ei rundia välillä 10 pinnaa enempää helttiä palauta, niin niissä oli itsellä sitten ehkä ne isoimmat ongelmat. Kyllä nekin sitten, kun oot joitain bossia vetänyt peli aikana, niin vaikka nyt helttitemeitä tässä ei pääse ollenkaan käyttämään, niin kyllä sä ehkä niitä tappeluita sen verran muistat, että mikä asia niitä vastaan toimi, mutta kun valitettavasti itse pääpelin aikana, niin kyseinen Mr. Sera oli semmoinen tapaus, että mä en muista vieläkään, että löysinkö mä mitään strategiaa sitä vastaan vai meninkö mä sen vaan itse meitä apusemalla läpi asti, niin Sera oli semmoinen bossitaistelu, että mä en niin muistanut sitä oikeasti yhtään mitään, ja se sitten vaati vähän yritystä, ja ikävä just niin kuin hankalin mahdollisen bossi on tuommoisen boss-russin se viimeinen juttu, niin ensin, että pääset sinne asti, vaati pientä treeniä, ja sitten vasta häntä vastaan päästä haastamaan ja huomaa, että se strategia, mitä käytit kahta edellistä vastaan, ei toimikaan häntä vastaan sitten ollenkaan. Siinä sitten vähän päätä puriste, sanotaanko näin, että joutui pienen rakekuitin heittämään siinä sitten, mutta kyllä sekin lopulta meni, tallenteet nähtävissä kyllä on, ja semmoisella oikein niin väsytyksellä kuin olla ja voi, että jos se yhden strategian löytää, mikä toimii, oli se sitten kuinka hidas tahansa, niin sitä sitten käytetään alusta loppuun asti. Aivan. Mutta joo, tuo stream oli niitä, jota olin paikalla katsomassa. Äänesi oli hyvin turhautuneen oloinen, kun löysit, että kun vihdoin viimein pääsit se kyseisen tuon Climax Battlen niin viimeinen vastustaja ja aika tos, Sera. Se, ketä vastaan en osaa pelata. Tämähän on mukavaa. No, se just kun äijä vetää aika hyvin, ei hirveästi stunnaudu mistään, mitä sä itse sille teet, ja sitten sua sidesteppaa ja nilkoilla potkia. Se on se yksi lyönti tonne jonnekin takaraivoon, niin tulee tuo stunni-efekti, että se nyt rupeaa kompottaa mua niin kuin haluaa, ja hupsista kekkaina meni 3. helttipaarista tuossa, kun ei voinut enää sen jälkeen mitään painaa. Niin sitten piti vaan etsiä, että mikä on se mahdollisimman turvallisen tapa pikkuhiljaa naarmuttaa siltä helttipaarit pois. Ja sillä se sitten lopulta menikin. Mutta nyt on niin kuin ihan oikeasti on ihan kaikki. No edelleenkin voidaan hiuksia halkoa, että olisi siellä vieläkin jotain tehtävää, mistä merkintä voisi pelin sisälle jäädä. Mutta läpäisyprosentti on 100 ja kaikki achievementit on tehnyt, niin kiitti mulle riitti Jakusa kanssa. Ehkä sitten joskus uudesta. Mutta pieni tauko tuohon väliin ja kivaa myös varmaan sitten kiva ensi vuoden puolella ruveta jossain kohtaa aloittelemaan, ettei se on vaan tätä nollaa pelkästään, mistä osaa itse jotain kertoa. Pisteet kotiin, hieno suoritus. Olen iloinen, että olet ylpeä. Sinun hyväksyntä aina kaipaan. MTGtä, vähän Brothers Warboxia, joka mulla on hyllyssä jo pitkään aikaa ollut, niin sitä availtiin, pelailtiin sinistä ja valkoista drafta sinne. Pari mytikkiäkin sattui kohdalle ja molemmat oli jälleen kerran semmoisia, ettei niitä voi käyttää. Ja se taitaa olla tommosen formaatin kirous aina, että
ihan sama, mitä mytikkiä sieltä nousee, niin harvoin niitä oikeastaan pääsee käyttää, että pitää sitten se dekki jotenkin rakentaa sen ympärille muista semmoisesta spesifikistä korteista, että se oikeasti toimii, tai sitten se täytyy olla joku tosi akrohenkinen kortti, että siitä semmoista oikeata hyötyä on. Et ei oikein auta, että sä sen 8 vuorolla isket pöytään, kun sä sillä seuraavalla vuorolla kumminkin kuolet ennen kuin sä pääset mitään sillä tekemään. Ei ne niin hirveän hyviä sitten ole, mutta aina pitää yrittää, kun semmoinen sattuu kohdalle. Kyllä on niitä olemassa niitä semmoisia oikeasti kovia pommeja, jotka on nimenomaan limiitissä semmoinen, että jos voin kuvitella, että just esimerkiksi Eldrainin tässä draftissa, niin jos on Questin Beasti noussut niin kuin draftipoolissa, niin se on aika kova. Se on semmoinen seinä nimittäin, että siihen varmaan aika moni vastustaja nostaa kädet ilman, että hei näillä reaalisilla resursseilla, niin Questin Beasti on vähän liian kova mytikki. Mutta siellä on tosiaan sitten, kun ne on just näitä mytikkiä, jotka maksaa sen 9 manaa, ja sitten se, että se oikeasti toimii, niin se vaatii 17 muuta osasta. Itse jos se toimii, niin se on hyvä, mutta sen toimimaan saaminen on todella hankalaa. Ja sitten jos sulla on tuommoinen oikein yksi Game Changer-kortti on, ja sä se kerran saat keittiöpöydän haukkumaan henkeä, että herran jumala, mitä se just pelasi, niin seuraavassa pelissä siellä on aina jollakin sitten joku counterspeli tai muuta odottamassa sitä varten, niin se on se yksi kaunis hetki ehkä, kun sä ehdit sen käyttää, ja se oli sitten se ainetilaisuus. Kyllä. Mutta draftaaminen hauskaa kumminkin on, ja täytyy aina vähän mieltä samauttaa, kun nyt varsinkin 2 avattua drafti-boosteriboxia omassa lasivitriinissä piilossa, niin täytyy olla katsomatta sinne suuntaan, että tekisi mieli käydä hipeilöimässä. Ei viitti pilata muiden pelejä. Siinä varmaan pelaamispuoli itselläkin enimmäksensä katselupuolta, mitä harrastanut on, niin sanoin Eetulle viimeksi, että tuli toi One Piecein alkupätkä katsottu, eli East Blue tähän kohtaan, kun tätä on tekemässä, niin mä testaan, toimiiko mun soundboardi 3, 2, 1. The One Piece! The One Piece is real! Se ei taida tulla nauhoitteille, mutta editoidaan sinne väliin. Kumminkin, jos me One Piecesta puhutaan, niin täytyy aina jatkossa painaa. Thriller Bark oli semmoinen arkki, mitä mä en silloin kokonaisuudessa koskaan katsonut, niin mä olin siitä se alkupätkä ja loppupätkä nähnyt pelkästään ja nyt katsoin sen alusta loppuun aktiivisella katsonnalla, ettei sillä, että oli kakkosruudulla auki tai mitään semmoista. Täytyy totea, että olet nähnyt pari vikaa jaksoa, niin se oli kyllä ihan tarpeeksi hyvä kokemus. Ei toi nyt niin hyvä arkki minun mielestäni valitettavasti ollut. Thriller Barkissa on paljon hyviä asioita, mutta siinä on aika tylsät taistelut ja on siinä paljon semmoista turhaa höttöä, mutta siinä on Brook ja Brookin tarina on helvetin surullinen ja Brook on hieno hahmo. Niin, nepä justi, mutta ne ominaisuudet sai sitten niin kuin sieltä alkupäästä ja loppupäästä kaikki tärkeimmät informaatiot pois, että se toiminta siinä välissä niin oli vähän tarpeetonta, jopa filleriä sanotaanko näin. Mutta siinä on myös minun mielestä yksi One Piece-historia, yksi parhaita niin kuin, vitsejä, kun tämä zombi nousee maasta ja Luffy vaan yrittää työntää sen takaisin sinne maan sisään, niin se toimii aina. Se toimii aina, paitsi että Netflixin adaptaatiossa se tietysti toimisi. Siitä vielä pieltä pari jaksoa katsomatta ja mielipiteeni on pikkasen pudonnut viime kertaisesta, että no joo, ihan jees se on, mutta viimeksi sanoin, että se huumoripuoli siinä ei oikein toimi, ja nyt täytyy valitettavasti myös todeta, että sitten ne oikeat sydäntä koskettavat hetket, mitä sarjassa ja alkupäässäkin ollut, niin sitten kun nekään ei oikein toimi samalla tavalla, niin voi valitettavasti ne 2 tärkeintä elementtiä ei oikein tuossa pelitä, niin sen takia täytyy vähän semmoinen neutraali mielipide tuosta adaptaatiosta antaa. Mutta One Piece on todellinen kuitenkin. Se on tärkeintä. Muuta, mitä on YouTuben kautta tullut vilkailtua, niin jälleen kerran algoritmit ovat todenneet, että suositellaanpas tätä tälle ihmiselle, hän varmaan näistä tykkäisi. Niin, mä oon itse asiassa simracingin aiheisia videoita katsonut kovastikin. Oletan, että Eetukin varmasti katsoo mahdollisimman realistisia autopelisimulaattoreita ja niiden ajosuoritteita YouTubesta suorastaan päivittäin. Siis nehän on koko ajan ykkösenä mun katselulistalla. Joo, se on kumminkin ihan oikeat kuskitkin näitä kunnon simulaattoreita käyttää sitten hyväksensä, niin kyllä ne sinänsä niin lähelle autenttisuutta päästään kuin olla ja voi, mutta ihan hauska tosiaan, että
ihmisiä sitten, jotka oikein kunnolla harrastaa, ei pelkästään jotain yhtä peliä, vaan sitten jotain muutakin semmoista. Yritin tässä googlettaa nopsaan nimeä, mutta varsinkin Jimmy Broadbentin videoita on tässä viime aikoina kovastikin katsonut, niin vähän niin kuin samaa tapaa, mitä ehkä silloin, kun en itsekään tappelupelejä nyt hirveästi pelaa, mutta jos tämmöinen Maximilian Dudin kaltainen henkilö löytyy, joka selvästikin on innostunut aiheesta, niin mukava hänen kautta nauttia sitten siitä sisällöstä, mitä hän tuottaa, niin samanmoista kyllä löytyy muistakin genreistä, ja sanoisin, että Jimmy Broadbent on vähän niin kuin sitten simulaatio-racingin ja ehkä vähän vuosia jotain arcadempaakin joukossa aina välillä mahtunut, niin sitten jos nämä kilva-ajopelit ja tämmöiset kiinnostaa, niin vastaava monen henkilö sitten sieltä suunnalta. Että melkein toi on semmoinen YouTube-sisältö, mitä nyt enemmän kuluttaa, että jokunen vuosi sitten se oli sitä mahdollisimman pitkää analyysivideoita ja tämmöistä, mitä tykkäsi kuluttaa kuin hullupuuroa, mutta nyt se on oikeastaan just tommoinen, että löytyy joku henkilö, joka jotain tiettyä genre heittää, niin kuin Maximilian Doodi tai Josh Dryface, tämmöiset, niin niitä on mukava tilata ja sitten sieltä täältä poimia videoita, ei ole pakko kaikkea katsoa, mutta silloin tällöin, kun sopiva hetki koittaa, niin aina kiva sieltä tältä videoita omaan makuun sitten poimia. Joo, itse pitikin mainita, että Josh Dryface, niin en ole aiemmin, on niin ollut tietoinen hänen kanavastaan ja videoista, mutta en ole ikinä katsonut. Nyt tuossa, tämän itse asiassa kuluneen viikon aikaa, niin joku siellä oli, tarjosi jotakin semmoista, että peli kiinnosti sen verran paljon, että hei, haluan kyllä itse asiassa tuon videon vilkastaa, ja sitten päädyin katsomaan kyseisellä herralta aika ison kanssa muitakin videoita. Laadukasta settiä tekee hän. Täytyisi noita hänen peliesittelyitä ja muuta selvästi katsoa enemmän. Mulla on vähän semmoinen olla, että kyllä se MMO nyt maistuisi, vaikka nyt toi Vovi Hardcore tuolla välillä ruudulla pyörähtääkin, mutta että olisi ihan kiva taas jotain MMOta vähän ahkeramminkin sitten pelata, mutta se on vähän hankala tätä podcastia tehdessä, niin ei oikein molempiin pysty huomiota sillä tasapuolisesti ikinä jakamaan. Mä puhun MMOiden pelaamista vähän samalla tavalla kuin jotkut ihmiset puhuu, että kyllä se olisi varmaan aika lähteä taas deittailemaan ja olisi aika rakastua jälleen kerran. Olisi kyllä se aika taas MMOta ruveta pelaamaan. Mulla menee näin. Samalla lausehan se melkein on. Niin, melkeinpä. Mutta ehkä sitäkin sitten jonain päivänä. Mutta siinä on varmaankin meidän alkuhypinät tällä kertaa. Ennätyksiä, kun 30 minuuttia meni tässä tällä kertaa. Siirtykäämme musiikin kuunteluun. Ja, no joo, en sano mitään. Musiikin kuuntelu on ihan kiva. Tilasin Spotify ensimmäistä kertaa elämässäni. Olen se joskus käyttänyt, mutta nyt ihan oikeasti maksoi ekaa kertaa. Rakas toinen podcastin elinpeli siellä Jason Wardi sai oman solo-albuminsa Full Feedin albumin julkaistua Plus Ultra, niin ajattelin, että kuunnellaan sitten hyvällä laadulla koko albumia. Hyvä setti. Kehut sinne suuntaan. Mutta jotain muuta musiikkia tällä kertaa, ja se tulee Densetsu no Starfine OST:ltä. Uutisotsikoita ja muuta mukavaa jutskaa
olisi täältä meillä seuraavaksi tulossa ja millä pistetään homma taas käyntiin? Tänä päivänä pelihistoriassa, eli mitä tapahtui ainakin 10 vuotta sitten. Ainakin 10 vuotta sitten on hyvä ja vielä parempi, kun se on 10, eli 10.10. olisi meillä tänään katsastuksen kohteena, että mitä on tuona päivänä pelihistoriassa aikanaan se julkaistu, ja takaperoinen järjestys on se hyvä järjestys, mitä käytämme tälläkin kertaa. Ja ensimmäinen poiminta tälle päivälle, mitä nyt tällä kertaa valkkasin, löytyy vuodelta 1994, eli melkein 30 vuotta sitten, ei ihan 29 vuotta sitten. Tänä päivänä julkaistiin DOS-versio, alkuperäisjulkaisu Jenkkien suunnalla pelistä nimeltä Doom 2. ID Software oli kehittänyt tämän ensimmäisen persoonan räiskintäpelin ja sen pelisarjan ensimmäisen jatko-osan. Ykkösosasta tuttu sankari palaa Marsin reissultansa takaisin voitokkaana, mutta demonit ovatkin jo ehtineet vallata maan ennen häntä. Planeetta ja sen asukkaat ovat jo kärsineet pahoin ja Doomguy lähtee sitten tuhoamaan planeetan yllä olevaa voimakenttää, jotta nuo viimeiset eloon jääneet pääsisivät pakoon. Peli sisältää noin 30 kenttää. Super Shotgun tekee ensi esiintymisensä tässä osassa, ja uusia demonijoukkojakin siellä vastassa on, muun muassa Heavy Weapon Dudeit ja Revenantit. Onko kakkosta pelattu yhtä paljon kuin ykköstä? Aika pitkälti joo, eli tosi vähän. Ei ole Doom-kulutus ollut Eetulla niin suurta. No ne on ollut semmoisia pelejä, että niitä aina silloin tällöin testailtiin aina kauhean pitkälle, kumpaakaan pelannut. Pitäisi jossain kohtaa kyllä ehkä kokea. Ykkönen on kyllä tullut hyvin kulutettua, varsinkin sarjavarina ensin ja sitten myöhemmin kokonaisena, mutta itsellä toi kakkonen on vähän jäänyt sillä, että ykkönenkin tuli pelattua paljon sen jälkeen, kun se enää relevantti peli oli, vaikka nyt kivihreä tapaus tietysti kyseessä onkin, mutta en ole kakkosta sitten, varmaan jotain Ultimate-versiota vai millä nimellä siitä on sitä myöhempää kokonaispakettia puhuttu, mutta en ole kakkosta niin hirveästi sitten pelannut. On oikeastaan vähiten pelattu Doom-peli itsellä. Vaikka semmoinen suosikki onkin, niin ehkä täytyisi senkin kanssa joskus oikeasti aikaa viettää. Toinen peli, minkä kanssa en lupaudu aikaa hirveästi viettämään, mutta tuli tämmöinen poiminta nyt tällä kertaa otettu. Välillä jotain klassikkoa ja välillä jotain muuta. 2002 vuonna, 21 vuotta sitten tästä päivästä taaksepäin, Game Boy Advancelle, josta tämän kertan jakson pääaihekin on ponnistanut pelikauppien hyllylle, niin samalle alustalle Jenkkien suunnalla tänä päivänä on julkaistu Shrek-peli nimeltä Hassle at the Castle. Tose, joka on itse asiassa myöskin, nyt mä rupesin katsomaan, että tässä on itse asiassa aika paljon Starfine kanssa siis sama. Tämäkin peli on Tosen kehittämä ja myös 2D-tasohyppelypelistä olisi kyse. Tämä peli kertaa ensimmäisen elokuvan tapahtumia, kun pelaajalle annetaan erilaisia tehtäviä suoritettavaksi. Shrekin lisäksi päästään ohjastamaan myöskin Aasia sekä prinsessa Fionaa. Pelistä löytyy myöskin tappelupelimodia. Tässä kohtaa mä pahoittelen joka ikistä kertaa, kun johonkin tappelupelimoodiin on viitattu jossain pelissä. Mä käytän aina samaa vitsi, että ei muuta kuin Evo on vaan tommonen peli, niin mä lupaan, että mä en käytä sitä vitsiä enää kertaakaan. Mä oon kuluttanut se jo puhki. Mutta onko Shrek-vitsinä kulutettu jo puhki? Eikö se ole, siis eka Shrek varsinkin, niin eikö se ole oikeasti ihan mainio elokuva? No siis 2 ekaa Shrekia on oikeasti ihan mainioita. Niissä alkaa tulla vähän sitä, että kun niitä on aivan liian monta. Olen 3 tai ainakin ne 3 on nähnyt, 4 tai 5 ehkä siis, mutta 1 ja 2 on oikeasti ihan hauskoja. Ja 2 on edelleen paras versio Holding Out for Heroesta. Kyllä. Joo, no vähän just toi aikakausi se, että kun itse teini-ikäistynyt ei tullut sellainen niin kuin sillain katsottua niitä ehkä, kun ehkä pari vuotta nuorempana olisi niitä halunnut nähdä, mutta tästä jälkeenpäin niitä vilkulipätkiä sieltä täältä ja sitten vihdoin kokonaisena, niin kyllä se ihan oikeasti mainiota elokuvaa siihen aikaan oli, vaikka nyt meemiarvo niistä enimmäkseen mieleen jäänytkin jälkeenpäin sitten. Mutta ajallensa niin varsin mainiota settiä siellä kyseessä ollut. Muuta, mitä tähän päivään on historian matkalla mahtunut, on
esimerkiksi 20 vuotta sitten, eli 03 vuonna julkaistu Samurai Showdown 5, joka tänä päivänä arcade-versiona julkaistiin Japanissa. Yuki Enterprise oli kehittänyt tämän tappelupelin, joka on sen pelisarjansa uusin osa 7 vuoden pitkällisen tauon jälkeen. Aikajatkumollisesti tuo peli on pelisarjansa ensimmäinen, ja siksipä peli tunnetaankin Japanissa nimellä Samurai Spirits Zero. Aina kun heittää Zeron perään, niin hyvää settiä tulee. Pelillisesti peliä on hieman nopeutettu, mutta myöskin samalla yksinkertaistettu enemmän niiden pelisarjan varhaisempien osien kaltaiseksi. Esimerkiksi Slash- ja Past-systeemi on pelistä poistettu, ja muun muassa combo-slashit ja sidestepit puuttuvat myös. 24 hahmoa löytyy pelistä, paljon tuttuja kasvoja ja pari uuttakin hahmoa tähän tuotiin. Eipä oikein Samurai Showdowneihin tullut itse tutustuttua. Joo, se on kyllä semmoinen tappelupelisarja, että en ole ikinä koskenut, mutta sitten kun on nähnyt kuitenkin niin kuin pelikuvaa ja tälleensä, niin se on ihan nätin näköistä toimintaa kuitenkin. Ja kyllä se jotain huomiota se uusi julkaisukin, mikä tässä nyt kun sanon, että ei niin kauan sitten tuli ja tarkistan, niin 6 vuotta varmaankin, mutta mikä tästä nyt tuli, niin kyllä se jonkin verran kumminkin pöhinää herätti, kun sekin tässä sitten markkinoille tuli, vaikka nyt semmoista isoa jalansijaa sieltä varmasti vienytkään. Mutta siinäkin yksi pitkäikäinen tappelupelisarja kyseessä. Sitten vähän kokoelman julkaisusta mainintaa. 2007 vuonna 16 vuota sitten siis julkaistiin Steamin kautta Orange Box-niminen kokonaisuus, joka sisälsi pelit Half-Life 2, Half-Life 2 episodit 1 ja 2, Team Fortress 2 ja sitten myöskin alkuperäinen portaali löytyi tästä kokoelmasta. Onko kaikkia tapauksia pelattu ja löytyykö oranssina laatikkona koko paketti hyllystä? Ei ole Orange Boxia mulla kyllä hyllyssä. Ja no, Half-Life 2 ja episodeineen on pelaamatta. Team Fortress 2 joskus yritin päästä pelin sisälle, pelasin sitä ehkä 2 iltana tunnia, totesin, että ehkä vaan nettiräiskynyt ei ole minun varten. Ja Portal on, se on pelisarja, mistä me ollaan ehkä joskus jotain pari sanaa sanottu. Hyvä peli. Itselläkin on noin episodit tuosta kokonaan pelaamatta, että sitten joskus kun 2 tulee meille jaksoaiheeksi, niin varmaan siinä samalla innottomana sitten noin episoditkin olisi hyvä käydä läpi. Ja vähän Team Fortressin kanssa sama, että on sitä silloin tällöin tullut testailtua, mutta ei se koskaan juurtunut semmoiseksi vakiopeliksi itselläni. Teillä oli se kutoinen 360 PS3 aikaa vastaavanmoinen peli, mitä te pelasitte myös ainakin 3 iltaa, mutta mikähän se mahtoi ollakaan, en muista. Ei pyörittää silmiä, se ei varmaan edes tiedä, mistä minä puhun. Hetkinen siis, mitä me pelattiin? Siis Steamin kautta pelattiin tätä loadouttia. Joo, loadoutti oli kyseessä. Hyvä. Vanhoja aina kiva muistella. Onko loadout jo 10 vuotta vanha peli, voinko mäkin pelata sitä? Onko se peli enää olemassa? Kuollut ja kuopattu. On se ainakin kuin Hard Bro-niminen päkki olemassa. On se kai se vielä olemassa. Mut joo, olen pelannut peliä viimeksi 2015. Että olen mielestäni 105 tuntia aikoina pelannut. Siis se oli muutaman kaverin kanssa niin ihan passeli. No eihän sehän oli niinku vähän ola yli kuvattu, ei se täysin FPS ollut, mutta kuitenkin. Se oli ihan kiva, mutta siinä se taisi olla, että just niitä aikaa kun me lopeteltiin sen pelailut, niin siinä oli, että olisi tulossa jotain niin kuin tämmöistä PvE-kampanjaa tai tällaista, mutta me en tiedä tuliko se sitten ikinä. Et ollut sitä koskaan kokemassa. Jep. No, jotain semmoista siis joskus yhteiseksi peliksi lähdetään valkkaamaan. 10 vuotta sitten on aina myöskin mukava tarkastella, että olisiko tasaan 10 vuotta sitten mitään mainitsemisen arvosta tullut, niin periaatteessa oli, ei kokonaista peliä, mutta kokonaisen pelin demo kumminkin, joka itselle ainakin hyvin mieleen on jäänyt. Tänä vuonna 10 vuotta sitten, vuonna 2013, julkaistiin nimittäin Stanley Parable-pelin demoversio Steamin kautta ja useammallekin eri alustalle. Ja en muista, oliko millä kaikilla alustoilla, oliko kaikki samana päivänä, mutta Mäkillä ainakin tänä päivänä oli tullut ja noin viikko tästä eteenpäin sitten se koko versio tuli. Galactic Cafe oli studio-nimitys, jota käytettiin pelin julkaisua varten, ja kyseessä on tämmöinen tarinavetoinen, en nyt parodia peliksi sanoisi, mutta
narratiivivetoinen kävelysimulaattori, missä käydään sitten itse ohjastamassa ensimmäistä persoonasta hahmoa eteenpäin, ja se kertoja ääni kertoo, että mitä meidän pitäisi tehdä, ja siinä sitten voimme miettiä, että kuunneltaanko kertoja äänen ehdotuksia vai yritetäänkö jotenkin peliä lähteä rikkomaan, ja itse ainakin Stanley Parablein pelaamisesta nautin aikanaan suuresti. Se on taas näin, mitä pitäisi jossain kohtaa oikeasti kokea. Ei ilmeisesti myös mahdottoman pitkä tapaus ole, että jos siinä vaan pelaisi. Eipä joo, se justi, että kuinka paljon sitä haluat pelata, mutta oletan, että jos peli maistuu, niin kyllä sitä tulee sitten yritettyä monella eri tapaa pelattua ja vähintäänkin sitten YouTubesta katsottua vaihtoehtoisia loppuja, mitä tuolle pelille kyllä myöskin paljon sisältää. Kyllä vain. Tämmöistä tapausta ainakin tämä päivä on historiansa varrella pitänyt sisällänsä. Palatkaamme suht nykyaikaan, ja ei me nyt tietysti uusista peleistä puhuta, mutta mitä uudempaa uutisointia vanhoista peleistä on viime aikoina tullut. Joo, ekana hypätään vähän Mega Drive-uutisiin. M2 kehittämä Mega Drive-porttaus ensimmäisestä Darius-pelistä, joka julkaistiin osana Mega Drive-minipakettia, on nyt ostettavissa erikseen digitaalisesti Japanin Switch eShopin ja PlayStation Storen kautta. Pelistä julkaistiin paranneltu versio vuonna 2021 erikoisjulkaisuna, joka sisälsi kolme eri pelimoodia ja parannetun ääniraidan. Ja tuore digijulkaisu on sama kuin tämä vuoden 2021 kasettijulkaisu. Mutta Japanin ulkopuolisesta julkaisusta ei ole vielä annettu ilmoitusta. Darius on kanssa semmoinen pelisarja, että enpä ole ikinä silleen perehtynyt, vaikka olen tietoinen, että on kuitenkin ainakin jossain määrin tykätty. Samaa mielipidettä kyllä monesta suunnasta tullut, ja voisi itsellekin kyllä Smupin pelaaminen maistua, mutta nyt on vähän paha Joanikin jälkeen, että kun on niin isolla aalloharjalla käyty, että mikä on sitten semmoinen peli, mikä sen jälkeen enää maistuu. No, mutta jos kuitenkin päädyt Dariusta pelaamaan ja haluat lisää Dariusta, niin Hamster Arcade Archives julkaisee tuoreimman... Hetkinen, pahoittelen, olen koko viikonlopun juonut viinaa ja olen nyt edelleen krapulassa, joten sanat on vaikeita. Hamster Arcade Archives tuorein julkaisu vuoden 1989 taiton kehittäjä pelisarjan jatko-osa Darius 2. No niin, kiitoksia. Peli julkaistiin Arcade-hallin lisäksi myös useille konsoleille, mutta tämä julkaisu on pelin harvinaisempi 3 ruudun versio pelistä. Sehän on ihan liikaa, kun 3 ruutua pitäisi yhtä aikaa katsoa. En minä osaa katsoa 2. Ja onko Eetulla, jos jonain päivänä Battle Stationia päivittäisesti, niin onko ultra wide ruutu ikinä ollut haaveissa, että sitä olisi hauska hyödyntää ja peleissä käyttää? Jos olet niitä semmoisia kaarevia isoja ruutuja nähdä. Niin kyllä. Niin voisi töistä napata ajotoimista yhden mukaan, ei kukaan huomaisi mitään. Mutta joo, olisi se tavallaan hauska, mutta ehkä en rupea kuitenkaan investoimaan. Kyllähän se vähän jo näyttikseltäkin sitten toki enemmän vaatisi. Tuo vaan tuosta tuli tästä pelistä just mieleen, että mitä on, kun tämäkin peli nyt oli muun muassa tuossa, muuten aika harvoin uudestaan julkaistu tämä 3 ruudun versio, mutta se oli ilmeisesti tässä taitokokoelmassa, mikä oli tänä vuonna julkaistu, niin siinä se oli ainakin tullut myöskin, niin nähnyt vaan, kun ihmiset tätä peliä pelaa se sitten ultrawide monitorin avustuksella, ja meillä on varmasti myöskin tämmöisillä pyörinyt, mutta erittäin hyvältä peli näyttää varsinkin tuommoisella ultrawidelta ruudulta pelattu. Sitten pysytään kuitenkin Sega-asioissa. Vuoden 2017 alkanut Sega Forever-palvelu on mitä ilmeisemmin hiljalleen päättymässä. Puhelinalustoilla toiminut palvelu Sega-pelien julkaisussa on edelleen pelattavissa offline-tilassa, mutta monia listattuja pelejä ei pysty enää ostamaan, eivätkä ne saa päivityksiä. Ja palvelun aiemmin aktiiviset sosiaalisen median tilit on myös hiljentyneet tässä viimeisten kuukausien aikana. Ei sinällään yllätä. Koomista vaan, kun nimi on Sega Forever ja sitten se kaatuu. Joo. Forever, never. Mitenkä nyt mahtaa sitten ollakaan. Ja tuli vaan koko tästä uutisoinnista mieleen semmoinen, että no en ole tästä kyllä hirveästi raportoidu matkan varrella. Sitten mä rupesin miettimään, niin puhuttiinko mä tästä meidän ekana vuonna. Mulla on semmoinen muistikuva, että oliko se silloin just niin vähän niin kuin vuoden loppupuolella oli, että Sega on vähän niin kuin paljastamassa paljon isoja juttuja. Ja sitten me oltiin kauhean nekaa, että mitä sieltä mahtaa tullakaan. Ja olisiko ollut joku uuden vuoden
veikkaus, että se on tietysti joku puhelinjulkaisu, ja sitähän se sitten olikin. Mulla on joku tämmöinen muistikuva, että me ollaan kyllä tästä Foreverista puhuttu silloin, kun tämä julkaisi, tai kerrottiin, että tämä oli tulossa. Joo, kyllä me siitä ollaan puhuttu, että meikin muistan. Mutta ei kyllä sitten pätkääkään sen jälkeen tullut seurattua, että mitä asialle tapahtui, ja varsinkin se, että ymmärsinkö oikein, että sitten jos niistä peleistä ei maksanut, niin piti mainoksia ja sun muuta katsoa siinä samalla, niin ei välttämättä se ihan hyvä tapa jonkun Sonic kentän jälkeen puolen minuutin mainosta pistää pyörimään heti perään. Ei ollut alustallaan ja toteutus tavallaan koskaan semmoinen itseä kiinnostanut systeemi kyllä, niin enpä ihmettele, että tämmöinenkin katoamassa sitten pikkuhiljaa olisi. Ei päästä Comic Zonea pelaamaan puhelimella nyt. Se olisi varmaan ihana kokemus. Sitten meillä viimeinen isompi uutinen. Nintendo ilmoitti sulkevansa Wii U ja 3DS-konsolin verkkopelipalvelut ensi vuoden huhtikuussa. Alusta ja verkkokaupat suljettiin tämän vuoden alkupuolella ja seuraavaksi päättyy myös mahdollisuus käyttää pelin nettiominaisuuksia. Poikkeuksena kuitenkin ovat Pokemon Bank ja Pocket Transporter-palvelut, joiden tuki jatkuville ainakin toistaiseksi. Se on aina harmillista, kun nykyaikana nuo konsolit on sinällään niin netistä riippuvaisia, että eihän niitä tietenkään niin nettipalveluilta ikuisesti pitää, kun se konsoli ei enää myy, eikä sillä pelejäkään myydä juurikaan, niin nehän on sinällään turhaa Nintendolle ja näitä pitää palveluja yllä, mutta ymmärrän, että se joitakuita harmittaa. Joo, lähinnä noi Wii U-jutut, että miettii, että mitä sillä olisit pelannut, että ne olisi siellä jossain valikon takana ollut, että olisitko halunnut netissä käydä tämmöistä pelaamassa tai jotain muuta. No, itsellä ei Wii Uta koskaan ollut ja tuskinpa tulee koskaan olemaankaan, niin ei sinänsä haittaa. 3DS se vähän ärsyttää, kun aika monessa pelissä, mitä omastakin pelihyllystä löytyy, niin vaikkei mitään niiden nettiominaisuuksia käytä, mutta joku Bravely Defaulttikin niin aika paljon tyrkyttää sitä, että rupeaa nyt sitä kylää vaan tekemään ja kaikkia nettiominaisuuksia ja muuta tämmöistä hyödyntää, niin kun mä nyt vaan haluaisin, että ne olisi siellä jossain pois silmistä sitten. Se on varmaan monessa pelissä tämmöistä asiaa, mitä se suostuttelisi koko ajan netin kautta jotain tämmöistä sosiaalista pelaamista harrastaa, mutta kun sitä ei sitten enää olekaan siellä, niin mitäs teet? Et voi skipata, mutta pakko on kuunnella semmoisetkin tutoriaalit läpi. Totta. 3DS tuo ehkä vähän enemmän haittaa, vaikka sillä nyt ei sillä monin pelinä varmasti niin hirveästi pelaisikaan, mutta varmasti siellä kuuntelijoissakin jotain, jotka 3DS:llä jotain nettipeliä harrastanut kovasti. Ja Pokemonilla tietysti omat erikoisoikeutensa. Pokemon Privilege. Parempi kumminkin, että pääsee vanhojen boksuun ja siirtelee vanhojen pelien välillä. Ymmärrän kyllä, minkä takia sille annetaan erityisehto. Tämäkin ongelma ratkeisi, kun julkaisevat vain ne kaikki Switchin kautta, niin ei tarvitsisi kikkailla liikaa. Se on ihan totta. Kyllä vain. Pikauutisia myöskin muutama kappale heitettäköön ilmaan. Evercade on yksi kiva uutisoitava asia, koska heillä tuntuu aina jotain kivaa kerrottavaa. Tällä kertaa vaihtelun vuoksi jotain ei-kivaa kerrottavaa. Evercade nimittäin ilmoitti, että heidän laitteleensa julkaistut Atari-kokoelmat sekä niiden valmistus on nyt päättymässä vuoden vaihteessa. Asiaa vähän kaarreltiin uutisoinnissa, mutta ilmeisesti Atari-lisenssit oli semmoisia, että he eivät niitä halua sitten tämän alkuperäisen sopimuksen jälkeen enää lähteä jatkamaan enempää, että jos haluaa päästä noita Atarin vanhoja pelejä Evercade-alustalla pelaamaan, niin kannattaa pikapuoleen pistää ostoslistalle, kun niitä vielä helposti saa. Ymmärrettävä ratkaisu, varsinkin kun ei nyt mikään iso lafka varmasti vieläkään tämänkään menestyksen jälkeen ole, mutta eiköhän noita Atarin pelejä pääse vähän muillakin alustoilla sitten pelaamaan. Luulisi kyllä. Mites Nokia N-Gagen pelaaminen, onko se myös semmoinen asia, mikä houkuttelisi kovasti? Me ollaan väärä ihmisiä puhumaan Nokia N-Gageista, mutta ei kiitos. Meidän pitäisi olla oikeita henkilöitä puhumaan N-Gageista, se on nimittäin. Kyseisen alustan julkaisusta tuli tässä hiljattain pyöreät 20 vuotta täyteen, ja oliko silloin, kun N-Gageista ensimmäistä kertaa kuulit, niin oliko pienitäkään kiinnostusta lähteä pelaamaan semmoisella alustalla? No siis sehän teoriassa kuulosti oikein mielenkiintoiselta, mutta muun muassa Savonen Sittarissa oli yksi testikäytössä ja sille jotain Simsia tai jotain, kun hetki aikaa testaili, niin totesi aika nopeasti, että että ehkä tämä ei ole pelaamisen tulevaisuus.
kumma. Kyllä mulla on tismalleen sama kokemus, että jossain infotiskillä on nimenomaan Simsia testailtu Engagella, että joku yhteistyösopimus selvästikin ollut EAlla ja sitten Nokialla tuon kanssa, kun tätä on näköjään sitten muuallakin lähdetty markkinoimaan. Mutta kyllähän se siis ajallensa oli varsin tehokas laite ja kovasti uumoiltiin, että rupeaa pistää Nintendolle kovastikin vastaan, varsinkin kun Nokia oli aika kingi vielä siihen aikaan, niin kyllä ne oletukset toki oli ihan aiheellisiakin myös, että sieltä voi jotain ihan oikeasti isoa hittiä tulla, mutta mä en tekee sitä Nokia-brändiä sillain ikinä siihen pelaamiseen osannut sillä yhdistää, että mä olisin sen takia koskaan ollut erityisen kiinnostunut tuommoista käsikonsolipelaamisesta ja muutenkin siinä sitten, että itselle käsikonsolipelaaminen oli Pokemonia vain eikä oikeastaan mitään muuta, niin ei sen takia sitten tuommoinen alusta, millä ei Nintendo-pelejä ollut varmastikaan tulossa, niin sekä ei kiinnostanut ja muutenkin sitten enemmän konsolipelaaja oli jo tuossa vaiheessa, että en tuommoista käsikonsolipelaamista niin harrastanut ja havitellut. Tiedä sitten, jos olisi ollut se ainut puhelin, mitä sä olisit käyttänyt, että ei olisi ollut jotain peruspuhelinta sitten N-Gage sen rinnalla, vaan että se olisi ollut se N-Gage justiinsa laite, mitä olisi sitten puheluiden soittoonkin käyttänyt, että olisiko se ollut se ratkaisu, mutta tuskinpa minun elämäni hirveästi erilaisempi olisi, vaikka N-Gage olisi taskussa pyörinytkin. Ehkä ihmiset olisi osoitellut sormella enemmän ja nauranut, mutta tuskinpa se enempää. Harmi vaan N-Gage kerääminenkin, jos sinne tielle olisi halunnut lähteä, niin rupeaa sielläkin laitteisto- ja pelihinnat nousemaan pikkuhiljaa, että tästäkin junasta olemme myöhästyneet. Sepä. Oletko perehtynyt, miten N-Gagen emulaattorit toimii? En ole, mutta ehkä varmaan toimisikin. Ehkä joskus pitäisi käsitellä vaikka se Simsi. Joo, se just, että se on meidän teema selvästikin, me kysellään ihmisiltä jaksotoiveita, mutta sitten Mankispoova jossain kohtaa rupeaa kipristymään ja sieltä tulee aina joku ihan häröversio, niin me pidetään tai Engage-versioita toivotusta peleistä. Kyllä. Tätä te halusitte. No, fanikäännökset on semmoisia pelejä, joita varmastikin ainakin joku aina haluaisi päästä vihdoin viimein pelaamaan, niin pari siellä olisi englanniksikin nyt käännetty, niin mitäs nyt päästäisiin ekaa kertaa pelailemaan tutulla kielellä? Joo, Ultima Underworld. Vuonna 1997 julkaistu PS1-porttaus, 5 vuotta aikaisemmin julkaistu Ultima Underworld, Tsukigen Abyss PC-pelistä. Länsimaisessa roolipelissä, jonka PS1-versio julkaistiin ainoastaan Japanissa, löytyy muun muassa uudet välivideot, 3D-hahmomodellit sekä käyttöliittymän ohjaimelle toteutettuna. Käänteinen kertius. Erikoista, että tämä niinku Ultima-peli, joka ei ole tullut niinku länkkärikielellä pelkästään Japanissa. Tosi jännä. Joo, ei ollut siitäkään kun yritin juttua keksiä, että minkä takia näin tehty, niin ei sitäkään koskaan virallista lausuntoa sitten annettu, että miksikö ei, mutta kai ne sitten ajattelee, että heillä on kumminkin suht tunnettu brändi, mikä myös Japanissa ainakin välillisesti tunnetaan, koska kovasti inspiroinut japanilaista roolipelaamista tuo Ultima-sarjakin, niin ajatellut, että täytyy sinne Japanin markkinoille päästä, mutta vain ja ainoastaan Japanin markkinoille. Ajatteliko näin, että länsimaiset ei halua mitään tuommoista konsoliohjaan kädessä pelata, niin olisiko jotain tämmöistä olettamusta ollut? Voihan se olla. Sitten Chocoboland, A Game of Dice. Game Boy Advancelle julkaistu digitaalinen lautapeli vuodelta 2002, kehittäjänä Deneuve Square. Monopolista ja Itadaki Streetistä vaikuttaa ottanut peli julkaisiin ensin Pleikkari 1 vuonna 1999 osana Chocobo Collection julkaisua ja portattiin sitten käsikonsolille. Käsittelystä huolimatta tämä versio sisältää enemmän sisältöä kuin alkuperäinen versio. Kovasti ne yrittää Chocoboa iskeä maskottina joka peliin, mutta ei se ole ainakaan itsellä toiminut. No, ehkä ne tästäkin julkaisee Switch-versio, joka onkin täynnä mikromaksuja. Kyllä sä se toiveisi varmasti läpi saa, pistä Square Enixille viestiä, ne varmasti tulee. Kyllä. Joo, vähän vähemmässä määrässä tällä kertaa fanikäännökset, mutta ei se mitään. Tämäkin riittää aina välillä. Ja eihän se nyt periaatteessa
fanikäännöksistä puhuminen kesken lopussa, sillä meidän tämänkertainen jakson aihe Densetsu no Starfire on nyt myöskin hiljattain fanikäännöksensä englanniksi saanut, ja sen pohjalta lähdemme tauon jälkeen kyseistä peliä käsittelemään. Advance. Spinアタックで海の平和を取り戻せ。おっちょこちょいだけど頑張りや。ハッピー、さあ行け、大冒険だ。ゲームボーイアドバンス、伝説のハッピー。Takapölykynnyn jakso numero 168. Välillä sitä aina ihmettelee, että miten me tännekin asti ollaan jo ehditty, mutta niin se aika vaan rientää. 168 ja minun valintani oli tällä kertaa ja lähdin purkamaan ajatustani sillä, että silloin tällöin on kiva ollut ehdottaa jotain fanikäännettyä peliä jakson aiheeksi. Tulee vähän monipuolisuutta meidän jo läpi käytyjen pelien katalogiin, ja kyseessä oli sen verran kevyt tapaus kumminkin, että ajattelin, että hyvää tuommoista välipalaa isojen pelien välille aina heittää jotain tämmöistä pienempää tapausta. Ja koska tämä tosiaan ihan hiljattain vasta sen käännöksensä oli saanut, niin oli sillä ajatuksella sitten hyvä ottaa näin vielä tuoreeltaan pelikäsittelyyn. Onko Eetu nimelläkään tätä Starfire, kuten se muualla vähän paremmin tunnettu on, no Starfire vai Starfire, niin iso ero ei ole, mutta oliko Eetu kyseisestä tapauksesta kuullut koskaan aikaisemmin? En ikinä ennen, tämä oli täysin uusi tuttavuus koko sarja. Joo, itse on jossain kyllä jonkun materiaalin yhteydessä tullut sivulausessa tämänkin vastaan, mutta en voi kyllä myöntää, että olisin sellainen koskaan ajatuksen kanssa lähtenyt kyseistä pelisarjaa tutkimaan. Ja hyvä, että siis molemmille jotain lähes täysin uutta ainakin täällä oli meille tarjolla. Mutta minkälaisesta lähtökohdista on tämmöistäkin tapausta siis lähdetty kehittämään? No, kehittäjä tietysti on tässä kohtaa aina hyvä mainita, ja se on studio, joka on paljon tehnyt, mutta harvoin krediittiä sitä itsellensä ottanut. Kyseessä on nimittäin Tose-niminen studio, joka kyllä retropelaajien keskuudessa tunnetaan, mutta
mutta sen enempää siitä kumminkaan yksityiskohtaisesti ei puhuta, ja sille ihan syynsäkin on. Kyseinen studio on ollut jo vuodesta 79 asti toiminnassa, ja he ovat sitten näitä videopelejä kehittäneet aina 84 vuodesta asti. Tämän uransa aikana tämä studio on osallistunut yli 1000 eri pelin kehittämiseen, mutta tämä studio tosiaan ei oikeastaan koskaan ilmoita sitä omasta osallisuudestansa näiden pelien kehittämiseen, niin sen takia tätä tarkkaa pelin julkaisumäärää on aika vaikea arvioida. Jos jotain wikihenkisiä pelisivustoja käy koluamassa, niistä löytyy mainita, että Tose olisi tämän pelin tehnyt, niin se yleensä perustuu sitten jonkun ulkopuolisen tahon, pelimedian, journalisti ja tämmöisten osapuolten olettamuksiin. Mutta etsimällä, jos lähtee etsimään, niin ei sitä nyt sillain kovin hankalasti piilotettu ole, varsinkin jos käy jotain Bandain, Tomy Corporationin, Jalekon tai ton Namcon tämmöisten studioiden pelikatalogia läpi, niin aina kannattaa vähän miettiä, että siellä joku Tosekin on mahdollisesti ollut työpanoksessa sitten mukana osallistumassa. Tosen varapresidentti Masa Akarida onkin ihan ääneen sanonut haastattelussa, että heidän studiollansa ei ole sitä omaa visiota, vaan he haluavat nimenomaan toteuttaa asiakkaittensa visioita ja näkemyksiä. Ja senpä takia tämä studio on vähän niin kuin tämmöinen work for hire kautta ehkäpä jonkinlainen kummitushaamustudio, niin kuin haamukirjoitteista puhutaan, niin sama konsepti käytännössä, että nämä ovat haamupelin kehittäjiä. Heidät palkataan, kun halutaan työvoimaa jostain saada kokenutta semmoista. Tämänkin pelin kehitys, eli Densetsu no Starfine suunnittelu on aloitettu jo vuonna 1995. Silloin Tosen päästä kysyttiin Nintendo suunnalta suoraan, että hei, voitaisiin tehdä teille jotain peliä, onko teille jotain peli-ideaa, mikä pitäisi toteuttaa. Ja siinä sitten molemminpuolisen keskustelun jälkeen toivetta tuli Nintendon suunnalta, että jotain semmoista vähän floatimpaa, eli jos nyt suomalaista termiä pitäisi käyttää, niin jotain ilmavampaa tai leijuvampaa tasohyppelypeliä olisi ihan kiva nuorisolla heittää, niin voisitteko semmoisen tehdä. Muutamaa konseptia testattiin ja lopulta päädyttiin sitten siihen, että vedenalainen seikkailu niin kuulostaisi ihan hyvältä konseptilta tämmöiselle toiveelle. Poikkeuksellisesti sen takia tämä Tosen nimi löytyy tästä Starfy-pelisarjan julkaisusta, sillä he omistavat Nintendon kanssa tämän lisenssin yhdessä. Siitä siis selväksi käy se myös samalla, että Nintendo tosiaan tämän pelin julkaisijana on toiminut Japanissa. Peli lopulta sitten julkaistiin vuonna 2002, eli 7 vuotta meni. Tämä ei ole niin iso peli, että se selittäisi pelkästään siihen, että minkä takia 7 vuotta meni, vaan peli tosiaan, kun se aloitettiin jo alkuperäiselle Game Boylla se kehitys, se rupesi olemaan tiensä päässä jo, niin siirrettiin peli-idea sitten Game Boy Colorille ja tehtiin vähän uudestaan, ja siinä sitten kävi taas sama, että kun rupesi se julkaisuajankohta pikkuhiljaa lähestymään, niin Nintendo sitten totesi, että no siellä olisi toi Game Boy Advance tulossa ihan kohta, että voisitteko kerran vielä tehdä sen peli uudestaan, niin ainakin ne Game Boy Color-versiosta siis prototyyppi olemassa on. En tiedä mihinkään alkuperäinen Game Boy-versio ikinä päätyi, mutta Game Boy Color-versio oli lähellä julkaisua, mutta siinä sitten tosiaan todettiin, että ehkä yritetään kerran vielä vähän hioa tätä timanttia uudestaan, ja sen takia Game Boy Advancelle sitten vasta vuonna 2002. Peli oli tarkoitus Kiinan markkinoillekin julkaista, mutta ne piratoi pelejä niin kovastikin, niin Nintendo sieltä markkina-alueelta sitten rupesi näinä aikoina pikkuhiljaa poistumaankin jo, niin sitä ei sitten tapahtunut. Ja valitettavasti muuallakaan maailmaa peliä ei päästy sitten nauttimaan, että jäi tämä tapaus pelkästään japanilaisten herkuksi. Genreä, jos tälle pelille pitäisi jotain antaa, niin 2D-platformeri tietysti on se mahdollisimman geneerinen tapa, miten peliä voi kuvata, mutta joku wikisivusto käytti pelistä termiä Marine Action Game. Eikö nämä ole just hyviä peligenrejä, kun keksitään joku sana ja action siihen vielä perään, niin se kuvastaa täydellisesti, mistä on kyse. Kyllä. Tuohan sitä Marine Action voi olla kyllä hyvin monitulkinen, että sehän voi olla merenalasta, tai sitten se voi olla vaikka StarCraftin marine joka sinne yhtäkkiäkin tulee kuvioihin. Kyllä. Olisi pitänyt Ekkoakin siis Marine Action-pelinä silloin aikanaan se kuvailla, mutta se jäi hyödyntämättä. Muistan jatkossa paremmin.
Kyllä. Samoin James Bond 1. Joo, kyllähän tätä peligenren sisältä vaikka mitä klassikoita löytyy. Aina kun veden alla mennään tasohyppelyssä, niin ei voi muuta kuin parasta A-luokkaa sieltä tulla ulos. Kyllä. No, tommosista lähtökohdista Tosen ja Nintendon innoittamana lähdettiin tosiaan kaikille osapuolille iloista mukavaa tasohyppelyseikkailua kehittämään, niin jotain tarinan puoltakin pelistä saattaa siinä tapauksessa löytyä, ja kyllähän sitä muuten löytyykin. Joo, pelin lähtökohta on tällainen pilvikaupunki kautta pilvilinna Pufftop, ja siellä prinssi, tämä tähti Staffy, vahingossa vapauttaa tämmöisen pahan hengen, joka sitten aiheuttaa hirvittämään kaaosta, ja siinä samassa Staffy putoaa mereen, ja sieltähän merestä pitäisi päästä takaisin Pufftoppiin ja saada selville, että mikäs härdelli sillä oikein alkoikaan, ja siinä sitten Staffy kohtaa monia uusia ystäviä, muun muassa tämä simpukka Moen, kenen kanssa lähdetään sitten sekä merta että taivasta pelastamaan. Kyllä vain. Huomautus tähän kohtaan. Me olemme nyt kyseistä peliä lähteneet pelaamaan tämä romhacking.netin kautta julkaistun fanikäännöksen kautta, ja minulla ei ole käsitystä virallista termeistä, joista kun pelisarjasta on vain yksi osa julkaistu, niin en tiedä, onko meillä kuinka virallisia nimityksiä, ja varsinkin, että onko meillä semmoisia hahmoja, jotka on esiintynyt muissakin osissa. Niin. Olemme käyttäneet tosiaan fanikäännettyä versiota, niin meillä saattaa nimet olla jotain muuta kuin mitä ne virallisesti on. Niin pieni huomautus tähän kohtaan. Mutta joo, pieni alkusynopsis siihen annettu on. Kyllähän tämmöistä monesta muustakin pelistä löytyy, prinsessa on kidnappattu tai jotain muuta ikävää alussa tapahtunut, ja seikkailu lähtee sitten siitä liikenteeseen, ja mitään dialogia tai muuta ei tapahdu enää sen jälkeen, mutta herranjestä Staffy, tästä niin oikeasti löytyy sitä keskustelua ja tarinapuolta omituisen paljon, pelottavan paljon suorastaan. Joo, se oli pelin alussa, kun oli vielä tutorialina, että okei, nyt käy järkeä, tässä kyllä parikin eri hahmoa kertoo juttuja, joo, tää tosiaan tää simpukka Moe lähtee sun matkaan, että ei kohta varmaan tää tekstimäärä vähenee. Ei vähene, joka kentässä on sekä alkuun on pitkähköikin tarinapätkiä, lopussa on lisää, ja sitten kaikki on niin kuin syy, että bossitkin eivät ole vain, että no tässä on nyt paha kala vasta. Siinä on aina joku syy, että miksi tämä kyseinen paha kala pitää nyt päihittää ja mitä härnäyksiä hän on tehnyt. Niin, se oli mielenkiintoinen yllätys, että se tarinan määrä ja dialogin määrä on yllättävän korkea. Ei se mitään Shakespearea ole, mutta siis ihan tarpeeksi viihdyttävää. Se just, että nämä tulee vähän, en voi sanoa, että world buildingia nyt ihan hirveästi tapahtuisi, kuin tämmöinen, että mikään fantasia-epos ole missään tapauksessa kyseessä, mutta käy selväksi, että yksi iso yhteinen meri kuitenkin kyseessä on, ja siellä paljon erilaisia asukkaita, joilla jokaisella vähän oma persoonallisuutensa on, niin yllättävän paljon tuommoisella sitten saa kumminkin väriä. En mä sillä itsekään ajattele, että mä tasohyppelyssä nyt hirveästi sitä tarinapuolta kaipaisin, mutta kyllä se ehdottomasti oma mausteensa tuommoiselle pelille tuo, kun näinkin paljon sitä sitten laitetaan. Sepä. Mutta sitten taas kun näin paljon sitä laitetaan, niin siinä on aina se riski olemassa, että rupeako se sitten sitä peruspelaamista rikkomaan kuinka pahasti, kun pitäisi vaan juosta, dässätä ja hyppiä paikasta toiseen kauheata vauhtia eteenpäin, niin onko ei tässä riskiä olemassa, siis että onko tässä jopa liikaakin tarinaa? Onko tämä sun mielestä, kampittaako tämä kuinka pahasti sitten ihan peruspelaamista? Ei sitä liikaa ole. Se välillä siitä saattaa tuntua, että nyt hei hemmetti, antakaa minun vaan edetä, että minun ei tarvitse keskustella tästä asiasta tämän tyypin kanssa, kun me tiedän kyllä, mitä olen tekemässä. Mutta sitten musta oli kiva, että kun tämä Moehan on kaikissa kentissä on siellä täällä piilossa, silmät näkyy maassa, niin siihen jos menee just tämän dashin tekemään, niin se hyppää sitten esiin ja antaa jonkun vinkin, niin kaikki nämä ei ole pakollisia. Se voit nähdä, tuolla se Moe on, mutta minun ei tarvitse käydä sen juttelemassa. Tosi sitten, jos on jotain tosi tärkeää, niin sitten se kyllä hyppää sitä automaattisesti. Aina ei voi nyt vältellä. Ja tykkäsin esimerkiksi ennen jokaista bossiahan Moe kanssa tulee antamaan vinkin, että miten bossi voittaa, niin parin ekan bossin kohdalla ihan vaan koska näin Moe, niin kävin juttelemassa, mutta sen jälkeen minä rupesin välttelemään sitä, kun tiesin, että okei, bossi tulossa. En halua vinkkiä, koska mä pomatappelut ei muutenkaan mitään tähtitiedettä ole, mutta edes joku haaste. Joo, Moe on siinä meillä sitten alusta loppuun asti siellä muuten kenttäkohtaisia hahmoja kyllä sitten eriksenkin, mutta Moe on siinä meidän
matkan mukana vinkkejä ja kaikkea muutakin kovasti antamassa, ja Mootota kyllä itse luulen, että hän on se sankari tässä tarinassa. Kyllä. Hänen tarinoita kuuntelee, niin Mo on se tähti tässä näin, ja me ollaan sitä vaan hänen sidekickinään, mutta en mä nyt tiedä, miten se käytännössä sitten menee. Hyvä kumminkin, että tuommoista tarinan puolta on, eikä mä sitä nyt itsekään yleensä kokenut, että se hirveä ikävä määrä on välillä, se on sitten kun joka huoneen välillä aina siinä huoneen alussa jotain tarinanpätkää tai muuta halutaan väliin heittäin. Kyllä siinä paikoitellen tuli vähän semmoinen olo, että muutenkin jo peliannos tältä istunnolta täynnä, niin sitten kun sitä tarinaa, dialogia oli vähän liikaa, niin kyllä niihin kohtaan ne itse omat tauotkin aina ajoitin sitten. Mutta ymmärrän kyllä, jos joku muu sanoo tästä näin, että rupeaa jo pikkasen liikaa olemaan tuommoista tekstiä vaan ruudulla, että nyt vaan äkkiä takaisin siihen toiminnallisempaan osuuteen, niin en sano, että se väärä mielipide tästä pelistä olisi. Mitenkäs kun Game Boy Advance meillä alustana on 16-bittistä grafiikkaa, siis ollaan tekemässä ja Nintendon kanssa jonkin verran. En tiedä prosentuaalista määrää oletan, että tose on valtaosan raskasta työstä tehnyt, mutta tietysti kun Nintendo-peli osittain kyseessä on, niin varmasti heilläkin on sitten julkaisijan tahdosta jonkin verran ehtoja ollut, että minkälaista peliä he haluaa lähteä julkaisemaan, niin mitä noin ihan yleisestä graafisesta ilmeistä ja muusta tykkäät, että väittäisitkö Nintendo-peliksi, jos tosiaan titteli tuosta olisi alkuruudusta taas kerran poistettu? No kyllä se Nintendo-pelille näyttäisi. On tosi värikäs ja tosi kivan näköinen, kaikki hahmot, vaikka paljon hahmoista on ihan vaan kaloja, mutta silti ne näyttää silti omalta itsellään. Ja kaikkein niin kuin isoin juttu tämän pelin graafisessa ilmeessä on se, että miten ilmeikäs etenkin Staffi itse on päähahmona. Että niin kuin jokaiselle liikkeelle hänellä on vähän erilainen ilme, ja se, että minkälainen Volkswagen hänellä on, niin oikein kivan näköinen. Ja minun oma ehdotusuosikki oli kyllä, että kun lähti tähän juoksuun, juoksi kun jalat pyörii kuin Sonicilla konsana, ja Staffin silmät oli ihan kauhuissa, että nyt mennään aivan liian kovaa, niin me jostain sai siitä tosi paljon iloa. Kyllä se ei ole ehdottomasti, vaikka nyt heidän omaa tuotantoa toki nyt heille sitä kokemusta niin paljon, että varmasti he ovat tätäkin genreä niin paljon tehneet, että ovat tietysti vaikutteita ja paljon esimerkkiä muista tasohyppelypeleistä ja muusta ottaneet, mutta jos lähtisin ykköseksi jotain nostamaan, että mikä voisi olla se lähin inspiraation lähde, minkä mukaan lähdetty mallintamaan tasohyppelyä, niin ei tämä nyt kirppipelistä mun mielestä ihan hirveän kaukana olla. No toisaalta joo, tuossa Staffi osaa leijua ja tälleensä, niin puolivedenalainen kirpy. Et vaikka tasohyppelyhaasteita ja tämmöistä muuta on, ja ei nyt tietysti hyökkäyskatalogia ja tämmöinen missään tapauksessa sitä samaa ole, mutta tämmöiseltä ulkoasulta ja vaikeustasolta, niin kirpy varmaan lähimpänä semmoista Nintendo-vastinetta tälle Starfille olisi. Kyllä. Ja tuosta ilmekkyydessä piti vielä sanoa, että se minun mielestä aina kertoo paljon niin kuin pelin tyylistä, että onko se panostettu tarpeeksi, että jos on hyvin yksinkertainen hahmo, jolle on kuitenkin saatu niin kuin ilmeet. Kun just tämä Moe, se on simpukka. Siellä on pelkät silmät vaan siellä simpukasisuuksissa, mutta silti sillä on silti riittävästi kuitenkin niin kuin, silmillä erilaisia asentoja ja tälleen. Sillä näki ilmeet. Näki milloin oli iloinen ja näki milloin oli vihainen. Niin se on musta aina semmoinen hyvä juttu. Jos yksinkertainen hahmo on silti ilmeikäs, se on aina musta hyvän laadun merkki. Kyllä. Ehkä se, minkä takia mulle tuommoinen kirpymäisyys ja muu sitten persoonallisuusanimaatioissa muussa tuli mieleen, niin tulikohan se sitten tuosta Starfin tanssista aina joka bossitaistelun jälkeen, että se jotenkin tuntui vähän semmoiselta halpisversiolta kirpyn voiton juhlista. No joo. En ole varsinaisesti, onko tämä kritiikki graafista tyyliä kohtaan, vai onko tämä sitten vaan mun oma ongelma. Kun tässä sun tapa hyökätä on tämä dash. Se dashia vihollista kohti tälle pyörähyksellä. Niin me tosi pitkään ihmettelin, että tuntuu jotenkin, että me ikinä osui aina tuon damagee. Niin kun teet sen pyörähykseen, niin Starfista lähtee semmoiset niin vauhtiviivat. Meillä oli pitkät, ne vauhtiviivat on se, millä pitää osua, että sun pitää vältellä sitä, et saa osuvan vihollisen, vaan sun pitää vauhtiviivoilla osua siihen. Niin mä olin tosi hämmentynyt, kun esimerkiksi jossain kohtaa just, ei, se on nimenomaan mitä pyörähys on meno voimassa, niin sun pitää nimenomaan ihan kunnon bodyslämmätä se vihollinen. Että silloin, koska se ei tuota itse damagee, paitsi jos tietysti piikkeihin mutta ei tuota itse damagee sen pyörähyksen aikana, jos se pyörähys on edelleen menossa, niin se oli alkuun, ne vauhtiviivat hämäs minua.
nyt kun mä rupesin miettimään, nyt mä keksin sen täydellisen DNA, mistä tämä peli on tehty. No? Tämä on Echo the Dolphini, paitsi että päätähtenä on Kirby, ja Kirby on vetänyt Topmanin voima Mega Man 3:sta, niin se on varmaan nopein tapa selittää, minkälaista pelistä on kyse. Totta. Mutta toisin kuin Topman, niin Staff, jos vetää liian monta dashia putkeen, niin menee pääpyörälle. 3 dashia, jos vetää putkeen, niin sitten hetkellisesti ollaan kantuvei. Joskin sitä pystyy huijaamaan, että jos piti pienen rytmin koko ajan dashien välissä, niin se ei ikinä mennyt se pörryksiin. Joo, säännöt pyörimiselle on vähän mitä on, mutta niistä ehdottomasti kontrolleissa nyt siis lisää. Eli tosiaan vedenalaista meininkiä aika paljon tämä peli sisältää, ei pelkästään sitä. Mä menin viime jaksossa röyhkeästi väittämään Starfita meritähdeksi nopean paragrafin lukaisun jälkeen, ja sitten vasta kävi selväksi, että ei se ole meritähti, vaan se on sieltä jostain pilvistä kotoisin, että se on joku tähti, mä en tiedä onko se meritähti vai mikä, mutta joku tähti kumminkin kyseessä on, mutta siitä huolimatta niin veden alla aika paljon seikkaillaan, mutta myöskin vedenpinnan yläpuolella, että tässä on niin kuin 2 elementtiä sitten yhdistetty toisiinsa. Onko iso huolenaihe, kun joku tasohyppelyveteraani kuulee sanat, että tasohyppelyä joutuu veden alle, että onko tämä kontrolliskemaatiikaltaan yhtä kauhea kokemus kuin mitä ne huonoimmat kokemukset näistä osioista on? No kieltämättä, jos on peli, joka on lähes kokonaan veden alla, niin se on aina huolestuttava, mutta ei minusta Staffi hoitaa homman ihan näppärästi. Staffi liikkuu silleen sopivalla temmolla, ja sitten viholliset on pääsääntöisesti sen verran hitaita ja tällaiset, että hyvin harvalla oli mitään projektaileja, jos ollenkaan perusvihollisilla. Niin se teki just sen, että siinä ei sellaista niin kuin tarkkaa väistelyä tai mitään tällaista niin kuin tullut. Että ei ole mikään Turtlesin vesikenttä tämä peli. Että se on niin kuin, musta nämä pelin kontrollit toimii ihan passelisti. Se vaan sitten aina hämmentyy, kun välillä kun joutuu olemaan maan päälle, ja sitten homma toimii vähän eri tavalla, että vaikka ihan vapaasti et voi uiskennella, vaan sitten pitää enemmän luottaa se hyppyyn ja glideen. Prosentuaalista määrää nyt en osaa ihan suoraan sanoa, että kuinka paljon veden alla, kuinka paljon vedenpinnan yläpuolella, mutta 75-25 ehkä veden alla enemmän aikaa kumminkin vietetään, mutta tosiaan ei ole semmoinen perustasohyppelyhahmo, joka käyttäytyy samalla tavalla kuin maan pinnalla, paitsi että on vain hitaampi ja raskaampi liikkeeseen, ei mikään semmoinen on missään tapauksessa kyse, vaan Starfire vetää siellä veden alla kyllä sitten ihan kovaa vauhtia eteenpäin, lähempänä sitä erotusta, että mitenkä Mario 3 Mario liikkuu veden alla semmoisenaan, tai sitten sammakkopuvun kanssa, niin melkein se sammakkopukumaisuus siinä, että kyllä nämä aika tarkkaa ohjausta pääset sillä sitten tekemään, jos niin haluat tehdä. Kuten Eetu sanoi, niin ei ole semmoisia kenttähasardeja tähän peliin kyllä kovinkaan paljon laitettu, ettei tässä mitään tarkkuusuintia missään tapauksessa tarvitse harrastaa. Ja vihollisetkin on enimmäkseen sillä, että ne lähtee vaan sua kohti tulemaan, ja kun sun se ainut hyökkäys on tämä pyörähdys, joka aika pitkä animaatiokin siinä on, niin bodykontaktilla vahinkoa tehdään, ja sekin on niin kuin aika anteliasta, että saa aika turvallisesti tuossa pelissä kovaa vauhtia eteenpäin mennä, että ei ole mitään hienosäätöpelaamista tasohyppelyä missään tapauksessa kyseessä. Ei ole mitään Super Meat Boy-haasteita tämmöistä tästä pelistä missään tapauksessa löydy. Ei veden alta eikä sen päältäkään. Kyllä. No tosiaan tämä on vähän semmoinen, mikä oikeastaan itselle oli se isoin kritiikki, mitä pelistä löytyy, niin tämä konsepti, että on pelistä osa veden alla ja osa sen yläpuolella, jossa tietysti ehdot kontrollille pikkasen erilaisia on, koska ei ilmassa tietysti voida samalla tavalla liikkua kuin veden alla tai ihan vain tasaisella maalla liikkuminen ei ole samanmoista kuin mitä se uimisessa sitten on, niin tämä vaihdos kontrolleissa vedestä noustessa ja sitten siellä se yläpuolella, niin ei mielestäni ne on väärinpäin. Mulla on ihan sama kummin päin ne olisi. Mä oon Alex Kidd in the Miracle Worldit ja nämä kärsinyt, että hyppy ja ampuminen on väärinpäin. Mä pystyn sopeutumaan siihen, mutta kun perkulla mun mielestä ne on just niin kuin ristiin siinä, että kun jompikumpi olisi eri tavalla, niin mulla olisi ihan ok, mutta mä en oikein sitä ymmärrä, että se on se hyppynappula, kun se on siinä Aassa sitten siinä veden pinnalla, mutta toisaalta, no, mä en oikeasti tiedä, kun mä olin koko ajan ristissä, mä osaan sitten selostakaan, että kumpi on kummassa, mutta mun mielestä ne on toisessa ne on väärinpäin.
ihan sama kumman vaihtaisi toisinpäin, mutta jomman kumman vaihtaisi toisinpäin, niin mä olisin ihan ok, mutta nyt mä menin aina sekaisin hypyssä ja juoksemissa maan pinnalla. Joo, myönnän sama homma oli kyllä itsellä, että se oli joka kerta kun maan pinnalle meni, niin aina painoin ensin väärää nappia. En oikein tiedä mikä siinä oli, se on varmaan tuo, ne oli väärinpäin. Toivoisin, että saa sen toisinpäin, että oli niinku Aassa hyppy ja B:ssä oli sitten dassi kautta sprinttaaminen aina veden alla. Tai siis anteeksi veden päällä ja veden alla sitten oli taas niin päin, että A oli niinku se dashi, että sä liikut nopeammin ja B-painikin oli sitten se pyörähdys, niin mun mielestä se pitäisi niinku se dashi olla aina sama. Mulla on ihan sama se hyppy saa olla väärässä. Tämä on tosi hankalaa kuultavaa jollekin, joka sanoo aina, että se ei ikinä saa olla hyppy siinä painikkeessa, mutta se voi olla, mutta kunhan se dashi nyt olisi ainakin sama molemmissa, niin mulla on ihan sama, onko se sitten oikein vai väärin se hyppynappula. Pystyisin sopeutumaan, mutta nyt olisin kaivannut siis optionsista vaihtoehtoa, että voisi saanut se vaihtoa toisinpäin. Mutta tästä valituksesta, kun ylitse päästiin ja vähän rupesi kontrollit paremmin iskostumaan päähän, niin oliko kuinka ilo pelata Starfighter nyt, kun mietitään näin tasohyppelynä ja kontrollit sisäistetty, niin oliko ihan mukava ohjastaa meidän ilosta jotain tähtiä? No itse asiassa joo, tämä oli niin kuin yllättävän kiva pelailla. Se oli just sitä mukavaa kevyen rentoa ja yleensä silleen 2 kenttää tyyliin vedi aina kerrallaan ja sitten vaihoi jonkin toiseen peliin, niin se oli aina silleen ihan kiva pikku kokemus. Että se tuntui just silleen, että kontrollit toimii ihan riittävän hyvin ja se kenttäsuunnittelu kaikki on sillensä ihan passelia, varsin suoraviivasta. Välillä tulee just semmoista, että hei, sun pitää käydä 3 eri paikassa ja tässä nyt 3 eri ovea, että käypä niissä jokaisessa vuorollaan. Että sinällään hyvin simppeliä, mutta kuitenkin sellaista niin kuin kivalla tapaa niin kuin simppeliä. Joo, sellainen helpoksi peliksi kuitenkin tehty, suht suoraviivaiseksi. En vitsilläkään lähde missään tapauksessa Metroidvaniasta puhumaan, mutta sen verran epälineaarisuutta kumminkin hommassa mukana, että ei ole mikään juokse oikealle niin kauan, kunnes lippu tulee vastaan, vaan pikkasen joutuu niin kuin joka suuntaankin välillä menee pusleja, ehkä vähän ratkaisee, että mitenkä tonne paikkaan pitäisi päästä. Tämmöistä saattaa sinne matkan varrella sitten olla, että joutuu niitä kenttiä sellainen kolumaan, vaikka ne nyt ihan joka suuntaan eri suuntiin rönsyillekään kenttärakenteelta, niin siltäkin joutuu sellainen useammassa eri paikassa siinä käymään sitten kentän varrella, että ei ole mikään putkijuoksu missään tapauksessa myöskään. Mutta huomaa sen kyllä, että jälleen kerran lapsiystävällisempää peliä on laitettu kyllä ehdottomasti markkinoille tämän pelin kautta, että en vaikeusasteeltaan tätä peliä missään tapauksessa kovinkaan vaikeaksi luokittelisi 3/10 korkeinta. Joo, varsin simppeli. Muutama postitaistelu saattoi ehkä olla semmoinen, että tuli pari osumaa otettua, kun ei heti tajunnut, mitä se tekee, mutta sitten loppuviimein en muista kertaakaan kuolleeni ihan kokonaan, että 5 pinnaa vahinkoa pystyy ottamaan ja aika anteliasti, mitä tuossa Starfire sitten näitä helmiä keräilee kenttien varrella, niin saan niistä sekä checkpointista helttiä takaisin, niin en niin kokenut itse koskaan tilannetta kovinkaan uhkaavaksi, vaikka vahinko tulikin välillä otettua. Joo, tosi harvoin oli semmoinen niin sanotusti hätä. Tosi usein saattoi olla myös sitä, että näit silleen, että okei, tuolla vähän matkan päässä on ihan hirvittävä määrä noita helmiä, niin nyt voi vaikka damage pustata läpi ja sitten mulla on kohta taas heltit täynnä. Kyllä vain. No, Starfire tielle heitetään välillä sitten haastetta pomotaisteluiden muodossa yleensä joka alueelle, mitä tässä myrskyn jälkeen mennään, niin siellä joku olento on myös vähän lisää hämminkiä aiheuttanut, ja Starfire sitten on tietysti henkilö, joka nämä ongelmat oikeasti ratkaisee, eikä muu. Niin pomotaistelut kenttien loppuun yleensä heitetty on, ja nämäkin yleensä samaa kaavaa noudattelee kuin monissa vähän lapsiystävällisemmissä peleissä on, että hyppä päälle kautta tässä tapauksessa käytä tätä pyörähdysliikettä, mikä meidän oikeastaan ainut ase koko pelin aikana on, niin pyörähdä vihollista kohden ja tee siihen 5 pinnaa vahinkoa, väistelen samalla niiden hyökkäyksiä, niin aika simppeleitä nämä pomotaistelutkin on. Oliko ei tullut kertaakaan sellaista tilannetta, että olisi joutunut vähän uutta yritystä ottamaan ja patterneja opetella ja mitään semmoista. Pääsääntöisesti jokainen bossi meni kyllä ekalla yrittämällä. Muutama oli just semmoinen, missä alkuun en keksinyt tosiaan, no niin mitäs kautta tälle tehdään damagea, niin. Mutta pääsääntöisesti
kuitenkin suurissa bosseissa menee tosi kevyesti, ja ei niille milläkään bossilla ole mitään kauhean mitään bullet helliä, et joudu väistelemään. Joo, 3 tähteä kerrallaan saattoi kohti lähteä tulemaan. No oli siellä joku muutama hyökkäys, missä saattoi vaikka 5 projektiilia tulla yhtä aikaa, mutta ei nyt mitään oikeasti vakavaa sitten ollut. Lisää helpotuksena, kun nimenomaan se ainut tapa, millä sä vahinkoa teet, on tämä pyörähdät sitä vihollista kohti, niin tämä itse pyörähdys itsessä se myöskin sisältää aika paljon immunity-freimejä, että semmoinen kosketus viholliseen, niin tässä ei ole mikään loppu vielä välttämättä, että yleensä jos sä pyörähdät vihollista kohti, vaikka niitä ei pystyisikään siinä kohtaa vahingoittamaan, niin aika monesta tukalasta tilanteesta selvet ihan sillä, että yrität vaan pyörähtää sitä kohden, niin et ota sitten itsekään osumaan siitä. Pomotaistelut hoidettu on mereen sisällä ja välillä sen yläpuolellakin seikkaillaan asioita eteenpäin, ja siinä tosiaan paikkoja, kun tutkitaan läpi, niin jonkin verran minipelejäkin tulee, vai onko vähän väärä sana, niitä oli itse asiassa aika paljonkin kyllä, ainakin itse koin määrän varsin riittoisaksi. Joo, kyllä varmaan joka kentästä löytyy parikin tällaista huonetta, mihin menee, niin siellä on minipeli, missä jos selviytyy, niin saa palkkioksi vähän lisää näitä helmiä. Ja pääsääntöisesti minipelit on kyllä oikeastaan kaikki sama asia, että ne on jonkinlaisia variaatioita kaikki niin kuin Arkanoidista tai Pongista. Joo, siellä on arcade-pelikokemus selvästikin olemassa, että tietää jo miten tämmöinen peli ohjelmoidaan nopeasti, niin niistä on sitten hyvä tehdä minipelejä vaan vähän modernimpiin peleihin. Niin samoja konsepteja aika moni niissä sitten hyödyntää, ja varsinkin kun peliaikana niitä käy, niin ne on sitten vielä erittäin helppojakin. Ensin tainnut, kun pelin pelasi ekaa kertaa läpi, niin siinä ollut se sitä vaikeusasten vaihtoehtoa. Mun mielestä se antoi se helpoimman variantin aina. Joo, easy luki joka kerta. Joo, että kun peliä ekaan kerran pelaa, niin ne on myöskin todella helppoja, että ne on aika pieniä suupaloja sitten siinä välissä, kun niitä käy siellä kokeilemassa, mutta vähän semmoista vaihtelua kuitenkin sen tavalliseen pelaamiseen siinäkin. Tykkäsin kyllä sille yksityiskohdasta, että kun tosiaan joo, se Pongia kautta Arkanoidia, niin silloin ohjaat mua, ja mikä toimii tänään niin kuin partena, ja sitten Staffiparka joutuu olemaan pallona, ja siellä se kauhuissaan pyörii ja seiniä pitkin lentelee. Hauska. Moilla oli ehkä hauska, Staffilla ehkä vähemmän hauskaa. Joo, varsinkin tämä, missä piti pommeja kimmotella takaisin vastustajan puolelle pöytään, niin Staff ajan lentää nähti ruudulta saman tien pois, että joo, hän ei ole tänne jäämässä. Että mä en se luule, että mä tein jotain väärin siinä, mutta se olikin vaan osa sitä minipeliä. Mutta minipeliä muutenkin pääsee kyllä sitten enemmän harrastamaan, jos haluaa pelistä vähän enemmän matskua irti. Peliin voi siis tosiaan tämmöisenä suht perinteisenä tasohyppelynä loppuun asti pelata ja toki vähän yrittää asioita siinä matkan varrella pelata, mutta ihan kaikki ei siinä kumminkaan ekalla yrittämällä mahdollista ole, mitä Eetu arvioisi oma lopputekstit pyörähti ruutuun, niin mikä oli about peliaika-arvio? No, silloin tällöin pelasin pienissä ehkä puolen tunnin otoksissa. Ja sanoisin 4-5 tuntia. Jotenkin se jotenkin tuntuu oikealta. Ei kyllä se enempää ainakaan, että alle 5 tunnin peliksihän tuo jää, jos se vaan kertaalleen semmoisenaan pelaa. Ja kun joutuu se 9 kenttää jokainen kenttä, niin on ehkä 15 minuuttia, jos sitäkään. En sitä sillä sano, että tämmöinen GPA-tasohyppelypeli tarvitsisi mikään 20-tuntinen epos olla, mutta noin ihan vertailun vuoksi niin noin alle 5 tunnin tasohyppelystä on kyse, jos pelaa tosiaan sen kertaalleen vaan läpi, mutta tässä pelissä on kyllä yllättävän paljon sitä lisäarvoakin sitten olemassa, kun lähtee sitä peliä vielä lopputekstien jälkeenkin pelaamaan. Spoiler alert, jos ei halua Densetsu no Starfighta spoilata itseltänsä, mutta kaikki päättyy onnellisesti lopussa, ja suursankari Moe tietysti haluaa suuren rahallisen palkkion tästä hänen sankariteostansa, niin siellä Papa Starfire laittaa sitten poikansa, että no käppäs hakee se sieltä samasta paikkaa, ja vähän Moelle aarretta, ja ne käykin sitten niin, että kaikki Puff-topin aarteet lentää sinne mereen samalla tavalla kuin mitenkä peli alkoi jo muutenkin, niin 45 kappaletta aarteen palasia ripotellaan sitten tuonne aikaisemmin käytyjen kenttien joukkoon, niin siinä on sitten se
lisäsyy sitä peliä jatkaa vielä pelattavan sen jälkeenkin. Eli jokaiseen kenttään sitten noin 3-6 aaretta on piilotettu, ja peliä ekaa kertaa pelaatessa ihmettelet, että siellä on semmoisia tiettyjä blokkeja, mitä sä et vaan millään saa rikki, niin sitten kun on tosiaan vikapomo päihitetty, niin saat taidon, että nekin menee sun peruspyörähdyksellä auki, niin sieltä sitten näistä jo läpikäydyistä kentistä löytyy paljon vielä uusia siipiä, missä et ole aikaisemmin päässyt käymäänkään ollenkaan. Niin siinä mielessä ymmärrän, että täytyy se eka pelikerta se helpoin mahdollinen olla ja ei liikaa sekoittaa varsinkaan nuoren pelaajan suuntavaistoa tarjoamalla ihan liikaa kerrallaan, mutta mun mielestä toi peli on parhaimmillaan vasta lopputekstien jälkeen. Mä ainakin tykkäsin omasta pelaamisestani enemmän tuossa sitten, kun lähti näitä uusia alueita näistä kentistä etsimään, varsinkin kun oli sellainen pykälän isompaa haastetta kuin mitä peruspeli antoi. Okei, joo, me itse en niin sanotusti New Game Plusaa lähtenyt pelaamaan tai uutta kierrosta, kun me ajattelin, että okei, no joo, ne ovet varmaan tosiaan aukeaa ja siellä on varmaan kaikissa vaiku aaretta ja silleen, mutta jos siellä kerran oli jopa ihan vähän enemmän tekemistä ja jopa lisää haastetta, niin hyvä tietää, että jos jossain kohtaa iskee hinku pelata lisää staafia, niin pitääpä jatkaa tuosta. Joo, ja se kanssa, että ei ihan kaikkia niitä, mitä tuossa ekan pelin kerran aikana saatoit johonkin huoneeseen kävellä, missä oli ääriviivat vai jostain asiasta Mousena sitten mainitsee, että joo, tässä olisi varmaan jotain täältä löytyisi, mutta me ei näköjään tällä hetkellä voidaan mitään tehdä, niin tullaan joskus myöhemmin uudestaan. Niin paljon tämmöisiä alueita, missä saatoit käydä pyörähtää, mutta et pystynyt vielä mitään tekemään, niin näihinkin on sitten ne asiat saatavana vasta sen jälkeen, kun oot sitten saanut taidon noita kaikkiin isoimpia blokkeja tai kovimpia blokkeja rikkomaan pelin varrelta. Siellä muun muassa luuta saadaan velhotytöiltä lainaa, niin sitten on ihan muutamia huoneita, missä pääsee ihan smuppia pelaamaan Starfine kanssa sitten, että siinä mielessä monipuolisuutta löytyy sitten paljon enemmän tuossa toisella pelikerralla. Ja myöskin noin minipelit on huomattavasti vaikeampia, sitten jos haluaa vaikeusastetta säätää, niin niissä on se easy, normaali ja hardi vaikeusaste, ja varsinkin se biljardi minipeli, mitä tuossa matkan varrella, niin mä en sitä hardilla oikeasti pystynyt. Se on niin kuin suht antelias, kun se on tosiaan, että kimmottele vähän niin kuin biljardisäännöllä pallot niihin kuuluviin reikiin siinä määräaikana, mutta se huomaa sitten, kun se kerran lyöt ohi, niin se aikamittari yllättävän nopeasti tyhjeneekin sitten, koska Starfire kyllä kimpoilee siellä sitten se 15 sekuntia siellä peliruudulla, jos ei se pallo mene oikeaan paikkaan, niin siinä ei ihan hirveän montaa mahdollisuutta ole sitten missata sitä lyöntiä. Aivan. Tämmöisiä ehtoja, että hardilla ja noista minipeleistäkin jopa haastetta kyllä sitten löytyy. Varmaan vaikeusasteen, jos nostaa, niin sitten myös saa enemmän näitä helmiä palkinnoksi. Joo, kyllä sain. Joo, ja tosiaan näissä helmistä voisi mainita sen, että tosiaan 5 kun keräät, niin saat helttipisteen takaisin, mutta sitten aina kentän lopussa aina koko tuo helmipotti pistettiin kasaan, ja näkyy tämmöinen postikortti ja tämmöinen kuvakollaasi, niin siinä on pelialussa, siinä on pelkkä staafi, mutta sitten tietyn määrän, kun oot kerännyt helmiä yhteensä, niin sitten tähän kuvaan liittyy näitä matkan varrella löytyneitä uusia ystäviä. Se näyttää aina sille, että kun olet tämän verran kerännyt, sitten tulee taas lisää jengiä kuvaan. Niin se on ihan hauska pikku juttu, että vaikka en sinällään välittänyt siitä, niin silti joka kerta, kun vaikka mulla oli heltit täynnä me näin jossain helmiä, niin mä ajattelin, no me käy hakemassa, me tavallaan haluan kuitenkin tietää, kuka se kuvan tulee seuraavaksi. Se on tämä JPG vähän enemmän avaantumaan, niin tämä on hyvä palkinto. Kyllä. Kaikesta tästä vaivasta. No jos taas nykyään tehty puhelinpeli, niin se olisi mikromaksun takana se kuva. Se on just tommoinen, että tämmöistä podcastia varten, kun pelin pelaa, niin se, että kerran menee kierros läpi, niin yleensä tulee jo hyvä olon tunne puseeru, että siinä oli kyllä tarpeeksi, mutta jos tämmöinen peli olisi annettu synttärilahjaksi ja pelaa tätä puoli vuotta, niin aivan 100 varmasti olisi ihan kaiken tässä pelissä tehnyt kyllä sitten, että nyt ei ehkä tämä ikäisenä enää niin innosta ruveta 100% ja Yakuza-seron jälkeen niin se nostaa vai 100% haaste tietysti tulille, mutta ehkä ei nyt enää aikuista niin kiinnosta ihan kaikkea tehdä, mutta olisin muksuna varmastikin niin arvostanut paljon tätä lisämateriaalia, mitä pelistä löytyy. Sepä. Musiikistakin kyllä totta kai kannattaa mainita. Composer-titteli on annettu 2 eri henkilölle.
Niistä ensin mainittu oli Yoko Matsutani, joka työskenteli Tosella näihin aikoihin, teki musiikit peleihin Metal Gear Ghost Bay-peliin, Dragon Warriors Monsters 2 sekä tähän peliin. Hänestä ei oikeastaan sen jälkeen useammastakaan eri lähteestä löytynyt mitään mainintaa, että oliko sitten väliaikainen pesti ja ei ole sen jälkeen jatkanut täällä, vai onko se sitten vaan tätä Tosen tyyliä, kun he eivät itsensä kreditoineet ja ikävästi sitten myöskään samalla eivät ole heidän työntekijöitä kreditoineet, että onko hän sitten jatkanut pelimusiikin parissa tämän jälkeen vai siirtynyt jonnekin muualle, niin sitä on vähän hankala määrittää. Mutta henkilö, jonka tietää jatkaneen vielä paljon tämän jälkeenkin, on Morihiro Iwamoto, joka on nimenomaan Tosella ollut sitten pitkään töissä pelimusiikin säveltäjänä, ja hänen nimensä useasta semmoista pelistä kyllä löytyykin. Hän on tehnyt musiikit tähän Starfire-pelisarjaan pääsääntöisesti, eli Matsutani on todennäköisesti ollut avustavassa roolissa ja Iwamoto sitten päävastuussa pelin soundtrackista, mutta muun muassa Bombermanin peleistä ja vastaavista niin löytyy myöskin Iwamoton nimeä myös. Mä ensin olin aika neutraali pelin musiikkia kohtaan, mutta mitä enemmän mä sitä kuuntelin, niin koko ajan se vaan paremmalta rupesi kuulostamaan. Hyvät oli musat. Joo, ei nämä mitään Pokemon-musiikkia ole, mutta siis kyllä ne niinku kuulostaa GBAn paremman puoliskon musiikeilta. Ehdottomasti joo. Mä en nimenomaan GBA-musiikista oikein koskaan välittänyt ole, mutta alustasta huolimatta niin tosi laadukkaan kuulonen on mitenkä on saatu ääntä kuulumaan tuolta GBAn kajaareista, niin on hienon suorituksen kyllä tehneet soundtrackin kanssa nämä kaksi henkilöä. Kannattaa käydä vähän omalla ajalla siis myöskin kuuntelemassa. Japanissa ilmeisesti jotain kokoelma CD-tä, albumeita myöskin Starfire musiikista on julkaistu, mutta tuskinpa on muualle hirveästi niitä jakoon päätynyt. Mutta tuommoista kaikkea ainakin ensimmäisestä Starfire-pelistä löytyy, tai Starfireista, jota mä nyt molempia olen ristiin rastiin tässä käyttänyt, mutta valitettavasti tämmöinen kohtalo oli tällä pelisarjalla, että ei julkaistu oikeastaan mitään, paitsi se 5. ja viimeinen osa, mutta 5 osaa kumminkin yhteensä tuli, niin Eetu voisi nopsaa luetella nuo jatko-osat, mitä tämän jälkeen sitten saatiin. Joo, ihan vaan Densetsu no Starfi 2 tuli syyskuun 5. 2003 GBAlle myöskin. Tässä pelissä Starfi sai eri asusteita käyttöönsä ja jokaista pelialusta löytyy useampi kenttä. Sitten vuosi myöhemmin, elokuun 5. päivä 2004, Densetsu no Starfi 3 jälleen GBAlle. 2 eri pelattavaa hahmoja ja minipelejä mahdollisuus pelata monin pelinä. 4. osa Densetsu no Starfi huhtikuun 3. 2006. Tämä hyppäsi DS:lle ja pelisarja siirtyi myös osittain tällaisiin 3D-grafiikoihin. Ja viimeisimpänä on The Legendary Starfy, tuli Japanissa, niin aiemmat tosiaan ei ole tullut Japanin ulkopuolella ennen. Mutta niin, tämä Legendary Starfy Japanissa tuli heinäkuun 10.2008, sitten kesäkuussa tuli Pohjois-Amerikassa 2009 ja sitten lokakuussa Australiassa samana vuonna. Ja tämäkin oli sitten DS:n-peli. Ja julkaistiin Japanissa semmoinen Densetsu no Starfu Taiketsu Dairu Kaisoukudan toistaiseksi pelisarjan tuorein osa ja ainut osa, joka on julkaistu myös Japanin ulkopuolella. Pääpeli on nyt myös pelattavissa yhteistyönä kaverin kanssa. Voisi olla ihan hauska, tuskin tulee ikinä tapahtumatta, mutta jos nämä Nintendolla jossain kohtaa olisi vaan silleen, pistetään tuonne Switchin uumeni Densetsu no Starfi-kokoelma, koko roska samoin kansien sisässä yhdellä hinnalla, niin todennäköisesti ostasin. Tuo on ollut vielä sitä aikaa, että volyymea on vielä saatu ulos GBAn jälkeen enää hirveästi. Nekään, jotka Nintendolle ja Super Nintendolle osasi pikselitaidepeliä tehdä, niin DS:lle ei sitten enää päässyt ihan samalla tahdilla pienempikin studio kautta pienemmällä budjetilla pelejä suoltamaan ulos, niin valitettavasti tuo DS näytti sitten olevan vähän se, että ei siinä kohtaa enää sitten kannattanut enempää lähteä yrittämään. Ikävä kumminkin muualle maailmaakin peli julkaistiin, mutta täytyy kyllä myöntää, että en itsekään kyseisestä tapauksesta korviini mitään tietoa kuulunut, että tämmöistäkin oli siellä tulossa. Että aika monelta tästä lokalisoinnista huolimatta niin jäi sitten tämä 5. peli kokematta. Sen takia vähän tosiaan
sekaannusta saattaa tämä fanikäännös nyt aiheuttaa, koska tämä fanikäännös myöskin Legendary Starfy-pelinä periaatteessa tunnetaan. Tämä on nyt vähän niin kuin Densetsu no Starfy 5, niin se on niin kuin, meille se on mukamassa 1, kun ei olla muuta saatu. Että tässä on taas tämmöistä ihme Final Fantasy ja muu numerointisekoilua myöskin olemassa. Mutta 5 osaa kumminkin yhteensä tuosta tullut on. Sen pohjalta se kysymys sitten Eetulle onkin, mitä veikkaat, minkä takia ei lokalisoitu? Se on ihan hyvä kysymys, koska siis tavallaan, kun tämä peli näyttää niin sanotusti helpolta lokalisoida, sillä ei loppujen lopuksi tekstejä kuitenkaan maatiomääriä ole, ja ei ole niin kuin mikään satojen tuntisia epos, vaan tämmöinen kiva kevyt tasoloikka, mikä kuitenkin vähän erottuu joukosta, että sillä, että tämä on suuremmassa veden alla, niin se on jännä. Se on voinut olla hyvinkin pienestä kiinni, että miksi tämä ei ole sitten näitä ensimmäisiä ruvettu lokalisoimaan. Mutta ei taas niinku yhtään silmään pistänyt niinku kaupahyllyllä, koska tämä ei myöskään ole silleen, kun jotakinhan pelejä ei lokalisoi, koska ne on liian japanilaisia, niin ei tämä ole edes sitä. Tämä on vaan niinku peruskiva peli kaiken keskellä. Tuopa juurikin, kun jossain mulle tuli niin kuin vastaus tuohon kysymykseen, että joltakulta oli, en tiedä oliko Toselta, vaan Nintendolta kysytty, että minkä takia sitten vasta 5 oli se, mikä julkaistiin, että miksei aikaisemmin, niin vastaus oli kuulemma ollut, että no tämä on niin japanilainen peli ja japanilaisia referenssejä tässä pelissä, ettei ne länsimaalaiset varmaan ymmärrä, niin mitä Japanin referenssejä tässä 1 oli? Multa meni toi vastaus kyllä vähän ohi. Ehkä jollain kalalla saattoi olla joku tuommoinen samurai-aja semmoinen ihme köysi päässä tai joku tämmöinen. Ja sitten oli, en tiedä, se on kai joku tynnyri, muistakalat on kai joku juttu. Niin, mutta ei niistä mikään ollut semmoinen, että suljen pelin saman tien, mä en tiedä mikä toi on ruudulla, pistän pelin pois saman tien, niin ei tässä kyllä mitään semmoista ollut. Eikö kuitenkin ensimmäinen Goemon, tai Nessin Goemon on kuitenkin julkaistu, ja se nyt peli on pelkkää Japania, niin miksi tämä olisi ollut liian japanilainen? Tosi jännä. Tosi jännä. Niin. Väittäisin, että virhe oli tapahtunut, kun ei lokalisoitu. Olisi kannattanut 1 ainakin pistää. Kyllä. Ymmärtääkseni seuraavat osat tosiaan sitten, mitä noin Starfy sai eri pukuja käyttöönsä tämmöistä, että sitä monipuolisuutta löytyy paljon enemmän noista myöhemmistä julkaisuista, että ne on todennäköisesti parempia pelejä, mutta kyllä sitä olisi kannattanut mun mielestä jäitä lähteä koittamaan tällä 1 ja sitten vaikka todeta, että kannattaako jatko-osia enää sen jälkeen julkaistaan. Olisin voinut kuvitella, että olisi ainakin omansa tällä helposti takaisin tehnyt, jos olisi GPL julkaistu. Kyllä täällä länsimaissakin kumminkin niitä muksuja varsinkin paljon oli, jotka GPLkin pelasi. Kyllä. Ehkä nyt tässä sama homma kuin Kirpyn kansissa piti laittaa vihainen ilme Kirpylle, että amerikkalaiset uskaltaa ostaa. Ehkä nyt Staffin kanssa sama homma, että täsmälleen sama peli, mutta kannessa vaan vihainen ilme Staffille. No, mutta kun pelissä oli jo Doppel-niminen pomo, joka oli käytännössä Starfy, jolla oli vihaiset kulmakarvat, niin se oli jo valitettavasti käytetty, niin ei ole. Aivan. Menee sekaisin hahmot muuten keskenänsä. Kyllä. No, ei lokalisoitu, mutta mukavat fanikääntäjät ovat nyt meidät pelastaneet, että päästiin tutulla kielellä peliä pelaamaan, niin mikä jäi fiilinkin Oliko hyvä sijoitus ajalle ja kannattaako tätä jollekin suositella, että kannattaa pelisarjaa ehkä 1 osan myötä tutustua? Itse asiassa minä sanoin suoraan, että minä suosittelen. Tämä on kuitenkin, kun kyseessä on sen verran lyhyt peli, että tämä ei ole semmoinen loppuelämän investointi, että ei käy niin kuin Jakusoiden kanssa, että se pelisarja kun kerran hurahtaa, niin sitten pelikello ei näytäkään mitään muuta kuin Jakusaa. Niin tämä on varsin niin kuin pieni investointi ruveta tätä niin kuin testailemaan ajallisesti, ja myös tämä on kuitenkin niin kuin kaikin puolin sen verran pätevä, että tämä on kivaa pelata. Tuskin kukaan tätä peliä pelaa ja on silleen, että onpas hirveätä roskaa. Me väitän, että pahimmin tätä peliä voi ajatella on silleen, että joo, no ihan kivaa, mutta ei muuta. Niin minun mielestä se on riittävä syy testata. Ja etenkin niin, tämä on kuitenkin sen verran tuntematon. Tuskin kauhean moni tätä on pelannut Japanin ulkopuolella, niin suosittelen. Se on aina kiva löytää tämmöinen. Vaikka se olisikin kiva pikkupeli vaan, niin se on kiva aina löytää jotain tällaista kokonaan uutta. Ja kyllä minä vähän olen kiinnostunut siitä, että jos jatkosillekin tulee jossain kohtaa nuo käännökset, niin todennäköisesti testailen. Minun tätä saa suositusta. Ei tämä mikki 10/10 best game ever ole, mutta siis oikein kiva semmoinen pieni välipala. Tykkäsin.
Meillä on semmoisia pelejä kyllä tuossa matkaan mahtunut, mitkä on vähän ollut siinä, että onko tykännyt, ja sitten on loppuvaiheessa se ihan kiva statukselle mennyt, mutta tämä oli oikeastaan jo alku siitä ihan kivasta. Ajattelin, että viittiinkö tämän pohjalta kertoa, mutta mitä enemmän peliä pelasi, niin sitä paremmalta se rupesi loppuviimeen maistumaankin. Niin kyllä mä itsekin positiiviselle puolelle, että se ehdottomasti jäin, että ei mikään tasoippelyn maailman klassikko missään tapauksessa ollut, mutta varsin hyvää settiä kuitenkin oli, niin kyllä mä tätä suositella uskaltaisin. Tämmöisellä puheella on nyt siis länsimaiselle pelaajille takapelkön kauttakin Starfighter mainostettu. Olemme tehneet palveluksen yhteiskunnalle, videopeliyhteiskunnalle tämän kautta, kun olemme tämmöisestäkin pelistä jakson tehneet. Mutta sen lisäksi ennen kuin rupeamme jaksoa pikkuhiljaa päättämään, niin olisi aika takapelkyn toistolistaakin päivittää. Mehän olemme pari vuotta tässä ketjuttaneet videopeli soundtrackista löytyneitä kappaleita mielellään aina sillä ehdolla, että jotain nokkelaa keksisi sitten, mitenkä tämä seuraava kappalevalinta luonnollisesti jatkuu tuosta edellisestä, niin se on aina hyvä juttu se. Ja pari ehdotusta me saatiin viimekertaisen Battle Brothers-kappaleen jatkoksikin. Mitäs ne Eetu mahtoi olla? No täällä on ensimmäisenä Kaappas Merelle sanonut, että eikös kovimmat taisteluvelet on Pimi ja Jimmy, eli Double Dragon 2 viimeinen bossimusa. Kova. Pitäisi ehkä Double Dragoninkin joskus perehtyä. Me on aina Double Dragon, kun on pelannut kokonaan, on tää Pleikkarilla oli tää Neon, joka oli muuten ihan törkeen kova peli. Sen pelin tuo viimeinen, tai lopputekstibiisi on huikee. Älä spoila. Okei. Mutta sitten täällä on myös Kaka sanonut, että matkan jälkeen hänestä ruukataan lähteä Kaljalle. Dapu and Simon Swerner Drink and Industry. Minä en tiedä, mitä tämä on. Kyllä. Molemmat tuli kuitenkin kuunneltua tuossa noin läpi. Mun argumentaatio menee aina, kun on ikävä valita. Hyvien ehdotusten välillä, niin alkoholin käytöstä on selvästikin liikaa tässä jaksossa puhuttu, kun itselläkin on ananaslonkero täällä kädessä vielä auki, niin emme voi mainostaa tämmöisiä hirveitä paheita hirveästi, niin tällä kertaa emme valitse Kakaan kappaletta, vaan otamme Kaappaus merellä ehdottomana kappaleen Double Dragoni 2. Itselle tuo 2 myöskin tuttu on siinä mielessä, että tuo oli yksi niistä omituisista tapauksista, että meille löytyi Amiga 500 tämä ihan completein boxina yhdessä vaiheessa. Nyt valitettavasti on toinen puolisko koteloista kadonnut ja ohjekirjatkin on tainnut vähän kärsiä matkan varrella. En tiedä, onko magneettinauhat disketin sisällä ja lukukelvottomia, mutta Double Dragon 2 pelasin aikanansa Amiga 500 ja voin ylpeänä kertoa, että en kyllä kovinkaan pitkälle päässyt siinä. Että en ole Final Boss-musiikkia aikaisemmin kuullut, niin täytyy senkin takiakin kerrata kyseistä kappaletta nyt.
loppuhöpinät oli se meillä, kuulkaapas enää vaan läpikäymättä, ja se meinaa sitä, että jotain suunnitelmia tulevan varalle pitäisi miettiä. Mitäs me vielä lokakuussa toinenkin peli pelataan, niin minkälainen isku sieltä on tulossa? Joo, meillä nyt on kaksi peliä putkeen ollut Japan Only tössötystä. Hyvin erilaisia pelejä kyllä, että ei Starfissa ja Joanikissa hirveästi yhtäläisyyksiä löydy. Mutta otetaanpa nyt tämmöistä ehkä vähän tunnetumpaa ja ehkä vähän länsimaisempaa ja vielä käydäksi PC-peli. Ja aikamoinen klassikko sellainen. 24.10. olisi meillä käsittelyssä ihka ensimmäinen ja alkuperäinen System Shock. Ja tarkoitus olisi pelata nimenomaan tämmöistä tiimistäkin löytyvä klassikki eikä Enhanced Edition. Että nyt mennään ihan sinne alkujuurille. Ja olen saman aikaan innoissani että huolissani, koska se on vissiin myös vähän semmoinen peli, että jos et tiedä mitä teet, niin turpaan tulee vaan. Joo, muakin kyllä stressaa kovastikin kyllä nämä Japanin pelit ja muuta, aina näistä onnistuu jotain sanoa, kun näihin tunteja käyttää, mutta aina kun tulee sitten länsimainen, varsinkin roolipelejä sisältävä PC-klassikkopelin jakso ajaksi, niin mua aina pelottaa, että minkäänmoista palautetta mun mielipiteestä mahtaa tulla, kun kokemus näistä on aina vähän mitä ollut, ja mikä on sitten, että kuinka hyvin pääsee sormet oikeille näppäimille näiden kanssa, kun oma tietotaitoni vähän huono on, että kiitos Eetu tästä stressin aiheuttoista. Seuraat 2 viikkoa hikoilen jatkuvasti. No, me tykättiin molemmat Deus Exista, niin me toivoisin, että System Shock olisi heti samaa makuhermoa vähän kutkuttelisi. Toivotaan, että näin käy, eikä käy sillä, että mä rupean inventoriin kaikki mahdolliset irtaimistot repimään mukaan, niin kuin Skyrimin pelailu meni, kun en ymmärtänyt mistään, mitä kaikki lusikat ja haarukat täytyy ottaa mukaan, kun nämä kerran irti lähtee, niin pakko ottaa, ja siinähän sitten meni kaikki keskittyminen samaan tien. Kyllä, ja tolkuton määrä lohikärmeluita, mitkä painaa niin piruusti, ja sitten ihmettelee, että minkä takia, miten niin mulla on inventaario täynnä. Kai ne sitten jotain rahaakin saa. Mutta katsotaan, mitenkä onnistuu meiltä System Shockin pelailu ensi kerralla. Sitä odotellessa yhteydenottokanavia kannattaa harrastaa, takapölkkyät@gmail.com, Facebook, Twitter, X sekä Discordi varsinkin ovat niitä parhaimpia kanavia, mistä meidät kiinni saa, ja tässä kohtaa erittäin isot kiitokset kaikille, jotka ovat malttaneet alikanavalle nimeltä Jaksotoiveet käydä joko uusia jaksoehdotuksia heittämässä tai vanhoja kertaamassa, koska meidän muisti vanhoilla miehillä on sen verran huono, niin ehdottomasti kannattaa käydä kertaamassa niitä, kun on saattanut unohtua asioita, niin koittelemme sieltä aina silloin tällöin käydä mieleisiä peliehdotuksia poimimassa. Kaikkia emme voi toki luvata, että pystymme tekemään tai malta tehdä, mutta kunnioitamme ja arvostamme toiveita ne kovastikin. Joo. Ja hei, Hasuki, tuon ihan huijasta linkkaat jonkun teidän jakson vaan vastaukseksi. Ei lasketa, vaikka siellä kysymys koskikin meille jaksotoiveita, mutta silti huijausta. Joo, kyllä ne tuli silloin kirjoitettua kaikki muistiin, että sieltä vaan poimimaan, ja olemme jo muutama sieltä tehtykin. Kyllä vain. Eetu ei mainosta mitään. Minä mainostan vaikka twitch.tv/Deokin, ja eiköhän striimaamista tule muutenkin harrastettua kuin Yakuza Zeron kanssa silloin tällöin aina kun malttaa, mutta ei mitään säännöllistä harrastusta kuitenkaan. Olisiko seuraavalla sitten, niin, striimaamista seuraavasta ottaa Yakuza Zero 100% no items? Joo. Voisi se varmaan onnistua nyt, kun on Climax Battlen kautta harjoiteltu monet bossitaistelut, mutta kyllä se haaste varmasti olisi. Kyllä. Kyllä vain sitä odotellessa. Eetu, onko sulla jotain saatesanoja meille vielä jakson päätteeksi heittää? Siellä kieltäydyt mainostaa alkoholia, niin ihan pirutta, niin mainostan alkoholia tässä jakson lopuksi. Minttuviina, jossa oli makuna päärynä, se oli oikein hyvää. Sitä meni pullollinen viikonlopun aikana, saattaa myös selittää mun nykyistä olotilaa.